Se siihen koko ruudun esitykseen, kun se äsken kaatui siitä, että mä olen tälleen tässä näkymässä. Ollaanko se tuolla vielä? Joo, kiitos kärsivällisyydestä ja kiitos, että mut kutsuttiin puhumaan. On mukava ollut täällä puhumassa juttelee. Eli aiheena on tänään mulla fossiilityöväen luokka. Eli mulla on sarja tällaisia käsitteitä kuin fossiilityöväen luokkaa, ympäristötyöväki, ekologinen työläinen, työvoima, ekologinen kokoonpano, jota mä tässä käyn aluksi vähän läpi. Ja sitten mä niin kuin näiden käsitteiden niin kuin avaimien näkymien kautta pyrin keskustelemaan tai pohtimaan jotain ympäristöpoliittisen järjestäytymisen näkymiä työvoiman näkökulmasta tai työntekijöiden näkökulmasta. Ja jossain määrin voisi sanoa, että tämä on tavallaan se näkökulma, mistä mä tuun tähän, tai miten mä oon lähtenyt nämä käsitteet silleen miettimään, niin on niin kuin saanut vaikutteet sellaisesta italialaisesta operaismosuuntauksesta, joka oli 1960-luvun Italiassa kehitelty niin kuin kapitalismin tarkastelu ja työläisten organisoitumisen lähestymistapainen näkökulma, jos painottuu työvoiman aktiivinen ja kamppaileva toimijuus kapitalismin kehityksessä ja kapitalismin haastamisessa. Ja ehkä sen voi sanoa vielä, että on niin kuin enemmän tämmöinen joukko tai sarja keskusteluavauksia, ei minkäänlainen niin kuin valmis tai kaiken kattava teoreettinen rakennelma, mitä on tässä esittelee tai puhuu, että vähän tämmöinen tekeillään oleva kyhäilmä erilaisia ajatuksia ja keloja. Ja varmaan tausta, että miksi olen pyritty puhua tänne, tai mistä tämä, niin tämä fossiilityöväen luokka kela niin tulee just nyt tämän keskusteluun, niin kirjoitin tuossa, tai itse kirjoitin jo niin kuin reippaasti yli vuosi sitten tekstin fossiilityöväen luokka otsikolla, ja se tuli niin kuin nyt ulos tässä viime helmikuussa kometta.info-verkkojulkaisussa. Eli tavallaan mun niin kuin tulokulma tähän aiheeseen on se, että on ollut mun tausta erilaisista yhteiskunnallisista liikkeistä, mutta sitten ei kuitenkaan niin paljon ympäristöliikkeistä, mutta sitten kuitenkin niin kiinnostunut ympäristöasiat ja jotenkin ympäristöpolttimen järjestäytyminen, mutta ehkä mulla ei ollut niin kuin jossain vaiheessa ei ollut sellaista ainakaan sellaista omaa tapaa osallistua tai ei niin kuin ollut ihan sellaista tuntumaa, että miten mä että mikä mua niin kuin kiinnostaisi tässä asiassa. Niin kuin symppasin kaikkea toimintaa ja liikehdintää, mitä niin kuin itse ollut mukana. Ja sitten ehkä sit lähin pohtin myös tämän niin kuin tekstin kautta sitä, että mitä ehkä, mikä voisi ehkä itseä kiinnostaa. Ja sitten toivottavasti mahdollisesti myös muita. Että myös niin kuin keskustelun kautta syntynyt näkökulma tässä pari viime vuoden aikana. Mä voisin ihan aluksi puhuu ihan vaan niin kuin työväenluokan käsitteestä vähän. Et yleisessä niin kuin arkikeskustelussa ja poliittisessa keskustelussa, kun puhutaan työväenluokasta nykyään, niin usein viitataan jonkinlaiseen sosiaaliluokkaan tai niin kuin luokkataustaan. Et puhutaan esimerkiksi siitä, että miten koulutus ja perhetausta tai tulotaso tai makutottumukset ja niin edelleen vaikuttaa ihmisen tai ihmisten asemoitumiseen erilaisissa yhteiskunnallisissa hierarkioissa. Ja tehdään tällaisia jaotteluja esimerkiksi ala- ja työväen ja keski- ja yläluokkaan. Kun taas sitten, tämä, mistä mä puhun taas, siinä on niin kuin vähän eri lähestymistapa. Et mun mielestä toi niin kuin sosiaaliluokka ja niin kuin luokkataustaa tarkasteleva kelat ja näkökulmat on mielestäni niin hyviä ja tarpeellisia, mutta sitten niin kuin omassa viitekehyksessään, mä puhun tästä työväenluokasta, niin mä puhun niin kuin aika eri asiasta kokonaan, vaikka sana onkin sama. Et mä oon tuohon taulukkoon laittanut, että ja mä käyn määrittelen tätä vähän tarkemmin vielä tosi jälkeenpäin, mutta että no, et se luokka, mistä mä puhun, niin se on niin kuin tuottava luokka, eli niin kuin tämmöinen työvoiman tai ihmisten niin kuin kollektiivisten tuottavien kykyjen semmoinen
yhteinen toimijuus, joka toisaalta mahdollistaa kapitalistisen tuotannon kullakin hetkellä, mutta toisaalta myös vähintään potentiaalisesti uhkaa sitä tai haastaa sitä. Ja niin kuin, tämä luokka muodostuu tai rakentuu sen perusteella, että millainen, tai se perustuu niin kuin, suhteeseen tuotantovälineisiin. Nyt luokka niin kuin, muodostuu siinä niin kuin, kytkennästä liittymässä, kun työvoima kytketään rahaa ja tuotantovälineisiin tuottamaan arvoa näiden tuotantovälineiden rahan omistajalle. Ja tässä niin kuin mun lähestymistavassa, tai ei, en voi sanoa, että niin kuin pelkästään mun lähestymistä, vaan ehkä jotkut puhuu marxilaisesta luokkakäsityksestä tai jostain niin kuin vastaavasta. Mä oon ehkä vähän ottanut eri paikoista tähän ja sitten soveltanut ehkä jotain niin kuin sen suuntaista mullekin on tässä. Mutta tässä niin kuin on, kun mä puhun luokasta, niin on vain niin kuin yhteiskunnallisessa tilanteessa kaksi luokkaa, eli työväenluokka ja kapitalistiluokka. Ja mä oon myöhemmin vähän käyn läpi sitä, että tuo työväenluokka en tarvitse sille mitään sellaista yhtenäistä niin kuin samanlaista kokonaisuutta, vaan se on myös semmoinen sisäistä eroja ja sisäistä hierarkioita jakama kokonaisuus. Ja enemmän niin kuin sellainen kamppailukenttä kuin semmoinen valmis niin kuin taistoon kutsuttava subjekti tai toimija. Ja sitten ehkä niin kuin tämän perusteella se ei ole, kysymys ei välttämättä ole siitä, niin kuin mihin luokkaan kuulutaan, tai olenko nyt työväenluokkaa vai olenko keskiluokkaa vai muuta luokkaa, vaan enemmän niin kuin se on osallisuutta tuottamisessa, osallisuutta tämän tuottamisen niin kuin haastavissa kamppailuissa. Että se on enemmän sellaista niin kuin työväenluokkaan ihan tietysti kuuluminen tässä mun lähestymistavassa niin kuin sijoittumista tai osallistumista tai niin kuin toimimista jossain tuotannollisessa tilanteessa tai niin kuin konfliktissa tai niin kuin vastarinnan palatteessa tai tilanteessa. Ja mä oon tuohon laittanut tällaisen lyhyen määritelmän, että fossiilityöväenluokka on kaikki, jotka joutuu tavalla tai toisella käyttämään tuottavia kykyjään pääoma-alaisuudessa tai pääomaa hyödyntäen fossiilienergialla vauhditetun kapitalistisen kokonaistuotannon olosuhteessa. Eli en myöskään niin kuin viittaa työväenluokalla esimerkiksi tehdastyöläisiin tai manuaalisen työntekijöihin, kun ehkä, kuten ehkä joskus niin kuin viitataan vain niin kuin tavallaan kaikkeen nykyisessä yhteiskunnassa pääomalle tai arvonlisäystä palvelevaa tuottavaa toimintaa ja sen niin kuin toimijoita. Voisin vielä puhua tuosta luokkasuhteesta ihan hetken tai pienen hetken ainakin. Että mikä se niin kuin on tai miten mä hahmotan sen, mikä on niin kuin luokkasuhde verrattuna vaikka jos luokkaan sosiaalisen ryhmänä tai kategoriana. Eli ehkä voisi sanoa, että luokkasuhde on se niin kuin kytkentä työvoiman ja tuotantovälineen välillä. Eli kun niin kuin työvoima, eli meidän yleiset taidot, yleiset inhimilliset kyvyt kytketään rahaan tai tuotantovälineisiin, tuottaa tai lisää pääoma-arvoa, näistä työvoimista tulee silloin niin kuin työtä. Eli työ on niin kuin esineellistettyä työvoimaa tai kykyä. Ja sitten niin kuin työvoimaomistajista, eli niistä, joiden täytyy eläkseen myydä kykyään jollekin toiselle tai jollekin alaisuuteen, tulee työläisiä. Ja sitten tästä niin kuin työvoiman kokonaisuudesta tai työläisten yhteistoiminnan kokonaisuudessa tulee työväenluokka sekä tuotannollisessa että poliittisessa muodossa. Ja sitten taas niin toiseen suuntaan tässä luokkasuhteessa rahasta ja tuotantovälineestä tulee pääomaa. Eli jos ihmisellä on vaikka rahaa ja vaikka joku tehdas jossain, tai nykyisin ehkä joku, vaikka joku call center tai joku vastaava, niin nämä niin tuotantovälineet tai rahaa ei ole vielä pääomaa ennen kuin niitä pystytään käyttämään työvoiman organisoimiseen. Eli jotta niin kun raha- ja tuotantovälineiden omistajat pystyy toimimaan kapitalisteina, ne tarvii työvoimaa, ne tarvii työväenluokan, joka niin kun tekee niiden omaisuudesta pääomaa ja näistä niin kun, raha- ja tuotantovälineiden omistajista kapitalisteja. Ja sitten voidaan sanoa, että niin kun pääoman intressien tai näiden rahaomistajien ja tuotantovälineiden intressien edistämisen niin kun
poliittisten menetelmien harjoittajista, niistä, ketkä ajaa pääomaa, että yhteiskunnassa tulee kapitalisti luokka. Eli näin voisi sanoa, että luokkasuhde on kapitalismin edellytys, ja myös sille, että työväenluokka on kapitalismin edellytys. Eli voin sanoa, että kapitalistinen yhteiskunta ei jaa ihmisiä kahteen luokkaan tai useampaan luokkaan, vaan luokkajako työväenluokkaan ja kapitalistiluokkaan rakentaa tai muodostaa kapitalistisen yhteiskunnan. Ja tässä mielessä luokkataistelu on taistelu sekä tämän luokkasuhteen kulloisistakin historiallisista muodoista, eli siitä, että miten kulloinkin tuotetaan, miten työläisiä komennetaan, miten niitä kuritetaan, ja myös se, että miten työläiset kamppailee, miten työläiset pistää hanttiin, miten ne vastustaa. Ja sitten jos ajatellaan taistelu koko tämän luokkasuhteen haastamisen viitekehyksessä, eli toisin sanoen kapitalismin kumoamisen viitekehyksessä, niin tästä näkökulmasta katsotaan tarkoittaa sitä, että työväenluokka ikään kuin kamppailee kadotakseen, ja se taistelee itseään vastaan tuhotakseen pääoman tai tuhotakseen edellytykset, jotka tekee siitä alistetun kapitalistiselle tuotannolle alistetun luokan. Sitten voisin puhua vähän yleisemmin tai aika hyvin yleisesti siitä, miltä ehkä ympäristöpoliittinen tilanne tällä hetkellä näyttää tai ympäristökamppailukenttä tällä hetkellä näyttää. Tämä on tosi yksinkertaistava ja pelkistetty näkökulma, mutta ainakin mitä se muunsemmin näyttää, niin on viime vuosin tai vähän ehkä pidemmänkin ajan puitteissa siirrytty sellaisesta yksilöllisten valintojen ja arkisten elämänvalintojen painottamisesta ja ehkä ihmisten vastuullistamisesta tai yksilöiden velvoittamisesta enemmän sellaiseen päästymistä, että olisi ajatella, että ne merkittävät ympäristöpoliittiset muutokset tapahtuu institutionaalisella tasolla, eli virkakoneistossa, valtiotasolla, kansainvälisissä instituutioissa. Ja sitten toisaalta myös noussut aika voimakkaasti esiin viime vuosina ainakin joissain piireissä suora kapitalismikriittisyys. Ja, eli ajatellaan, että kapitalistinen tuotanto on luonteeltaan sellaista, tai se on jatkuvan laajentumisen perustuvaa, että se tämmöinen jatkuvan kasvun ja laajentumiseen perustuva tuotantomalli ei mahu rajallisten resurssien sisään tai rajallisten resurssien planeetalle. Ja sitten on kehitetty tällaisia fossiilipääoman ja fossiilikapitalismin käsitteitä, ja sitten antroposeinin käsitteen tilalle kapitaloseinin käsite, eli jos antroposeini tarkoittaisi, että olisi ihmisen historiallinen aika on ollut se, joka muokannut ympäristöä niin paljon, että se tekee tästä nykyisestä sivilisaatiosta kestämätöntä, että tulevaisuuden näkymät on huonot. Mutta sitten tämä kapitaaliseinen käsitteellä totesin sitä, että ei kyse kaikista ihmisistä tai ei ole ihmiskunnan asia ainakaan päällisin osin, vaan kyse on kapitalistista tuotannosta, joka on tehnyt tämän muutoksen siihen suhteeseen, miten ihmille elämä suhtautuu muuhun elolliseen maapallolla. Voi olla, että mä en määritellä tätä antroposeenia tuossa ihan täsmällisesti, että ehkä joku muu osaisi sen paremmin määritellä, mutta kuitenkin menen eteenpäin. Sitten on ollut myös tällaisia erilaisen nimen ottaneita ohjelmia sillä, että miten voitaisiin käynnistää tai millainen voisi olla se muutos, joka tekisi tästä nykyisestä elämänmuodosta kestävämpää tai muuttaisi sitä sillä tavalla, että käytännössä planeetan elinolosuhteet ei kävisi liian huonoiksi. Eli ollaan puhuttu ekologisesta jälleenrakennuksesta, sitten ekologisesta tai vihreästä siirtymästä tai vihreästä uusiaasta. Nämä ehkä vähän erilaisia, kaikki keskenään, mä ehkä nyt en niin määrittelemään tässä tarkemmin. Mutta ehkä tavallaan se
mistä niin mä lähestyn taas niin esitelmässä tai talostuksessa, niin siitä, että kun on esitetty tällaisia malleja, kun vaikka ekologinen jälleenrakennus on niin mustille niin hyviä ideoita ja hyviä niin hahmotelmia niin tärkeitä sinänsä, mutta sitten tavallaan ehkä ainakin mun silmiin on näkynyt vähemmän sellaista, että niin kuka tai missä tai miten nämä niin muutokset oikeasti sitten laittaisi niin toimeen. Että millainen olisi se voima, joka pystyisi niin tekemään näistä hahmotelmista tai niin suunnitelmista jotenkin sellaisia todellisia, tai että ne oikeasti niin asetettaisiin niin käytäntöön siinä määrin, että se olisi niin ekologisesti kestävää. Ja sitten myös niin kuin, olen miettinyt sitä, että vaikka mun mielestä niin kuin fossiilikapitalismi tai fossiilipääoman käsitteet on niin kuin hyviä ja tarpeellisia, mutta sitten olen miettinyt sitä, että kun paljon korostetaan kapitalismia tai pääomaa tai kapitalisteja, tai vaikka niin kuin, en mä tiedä, kapitalisteja ahneutta tai pääoman niin jatkuvaa lainemista, ja sen niin kuin tuhoisi vaikutuksia ympäristölle. Niin sitten niin semmoinen vanha, niin kuin, no, Bertolt Brecht, vanha runo, kun lukevan työläisen kysymyksiä ehkä osa tietää, niin on tullut mieleen, että tavallaan, että kuka tuottaa ne, niin kuin ne vaikka, en tiedä, hiilivoimalla, että kuka niistä tuottaa, kuka kaivaa se hiile ylös maasta, kuka käyttää tietokoneita, joka käyttää sitä fossiilienergiaa ja näin päin pois. Eli niin kuin, että mikä on se voima kapitalismin sisällä, joka niin kuin pitää sitä kapitalistista tuotantoa käynnissä. Ja sitten mä oon joskus niin kuin miettinyt tällaista slogania, että kapitalistit ei saa niin kuin itse aikaa edes ympäristötuhoa tai niin kuin ympäristöongelmia, että ne tarvii siihen niin kuin työväenluokan ja sen tuotannollisen panoksen. Että niin kuin kapitalistit ei itse saa aikaan yhtään mitään, ne tarvii aina. On aina niin kuin riippuvaisia työläisistä, aina riippuvaisia työvoimasta. Ja sitten silloin, niin jos niin kuin pyritään jotenkin haastaa kapitalismia tai niin kuin etsiä kapitalismin sisältä jotain sellaisia toimijuksia tai mahdollisuuksia tai voimia, joiden kanssa tai joiden niin kuin puitteissa voisi lähteä haastamaan sitä kapitalistista tuotannon organisaatioa, joskus ei sitten just näin niin kuin työläiset tai työvoima, miten ne sitten niin kuin ikinä määritelläänkään. Siis mitä on työelämä tai työelämä niin kuin kapitalismissa. Ja sitten myös sellainen kela tähän liittyy, että sitten mikä niin kuin saa kapitalismia uudistumaan tai mikä ajaa kapitalismia uudistumaan, niin että just tästä niin kuin alussa mainitsemasta niin operaismon ajattelu ja toiminnan perinteessä on niin kuin vahvasti korostettu siitä, että kapitalismi kehittyy reagoimalla työväen vastarintaan tai työväen niin kuin taisteluihin, työväenluokan luokkataisteluun. Eli jos ajatellaan näin, ja jos ajatellaan, että niin kuin, pääoman tai kapitalismi uudistuu sitä kautta, että se joutuu reagoimaan siihen, että niin kuin työvoima haluaa enemmän kuin mitä niillä on. Ne haluaa parempaa elämää, ne haluaa vaikka työskennellä vähemmän, ne haluaa enemmän rahaa, enemmän tai parempia elinolosuhteita ja näin päin pois, niin tämä voi painetta niin kuin työnantajille tehostaa sitä tuotantoa, koska ne ei enää pysty niin kuin vastaamaan niin kuin työläisten vaatimuksiin muuttamatta siitä niin kuin tuotannon organisaatiota. Eli ne joutuu niin kuin uudistamaan tuotantorakennetta. Et esimerkiksi, että jos vaikka tehdastyöläiset on kamppailu jossain vaiheessa historiassa, ja sitten on ajateltu, että niistä kapitalistit on joutunut uudistaa tuotantoa sillä tavalla, että ne on niin joutunut siirtää sen teollisuuden muualle tai sitten niin siirtyy erilaisiin, tai samaan aikaan niin siirtyy erilaisiin tuotantotapoihin, eli puhutaan niin vaikka jälkiteollisesta muutoksesta, jolloin niin kuin, tavallaan se työväen vastarinta on niin kanavoitu jonkinlaiseksi kapitalismin muutosvoimaksi, jos näin voi sanoa. Mitä jos sitten tämän kelan siirtää tähän niin ympäristö poliittiseen tilanteeseen. No ehkä silloin voisi ajatella niin, että niin nykyiset ympäristöongelmat ei sinänsä ole niinkään seurausta kapitalisten niin luontaisesta ahneudesta tai niin kapitalisten jostain semmoista niin
kyltymättömästä niin kuin halusta aina tuottaa enemmän, vaan se on niin kuin vastausta siihen, että kapitalisti on ollut pakko jollain tavalla niin kuin reagoida työläisten vastarin asettamaan uhkaan ja ottaa käyttöön vaikka jos niin kuin fossiilienergiaa tai tehostaa tuotantoa tai laajentaa tuotantoa, että ne pystyy niin kuin vastaamaan siihen työväen ja työväenluokan pääoman arvonlisäykselle asettamaan uhkaan tuotannossa. Ja niin kuin tällä ei tämä niin kuin tarkoitus olla semmoinen, että niin kuin sit syyttäisi niin kuin työläisiä sitä, että niin kuin teidän vika, että näin on käynyt, vaan niin kuin enemmän pyrkii jotenkin näkökulman tasolla paikantaa siitä, että mihin niin kuin voisi pureutua, jotta pystyttäisiin niin kuin paremmin tai tehokkaammin järjestäytymään esimerkiksi ympäristötilanteessa tai ympäristöpoliittisessa tilanteessa. Mm. Mä taisin jo käydä aika pitkälle nämä kohdat, mitä tässä ties on läpi noissa äskeisissä puheissa. Mutta ehkä mä voisin niin kuin korostaa sitä, että minkä takia sitten tämä fossiilityöväenluokka tai minkä takia työväenluokka käsitteenä, jonka kautta niin kuin tarkastella järjestäytymistä tai poliittista toimintaa. No, sen takia, että fossiilityöväenluokka on nykyisessä olosuhteessa sekä tuotannon niin kuin mahdollistaja että tämän, niin kuin tuotannon järjestyksen potentiaalisen kumoamisen alue. Jos ajatellaan, että kaikki niin kuin riippuu periaatteessa työväenluokasta, niin sitten niin kuin työväenluokka on parhaassa asemassa kumoamaan kapitalistisen tuotannon järjestystä ja siihen liittyviä valtasuhteita. Eli tavallaan niin kuin tarkastellaan kapitalismia, kapitalistista tuotantoa, sitä samanaikaisesti mahdollistavien ja haastamaan pyrkivien voimien näkökulmasta. Eli näkökulma on se, että ollaan ikään kuin kapitalismin puitteissa, mutta kapitalismia vastaan. Eli ei lähestytä kapitalismia jonain semmoisena ulkoisena tai totaalisena mörkönä, joka niin kuin ulkoa päin uhkaa niin kuin meidän elämää tai niin kuin tekee pakottaa meitä toimimaan tietyllä tavoin, vaan lähestytään kapitalismia sen kautta, että me itse ja meidän niin kuin omien elämien kautta uusinnetaan tätä nykyistä kapitalistista yhteiskuntaa, ja me voidaan myös sitten kapitalistisen yhteiskunnan sijoittaa sen takia lähteä sitten niin itse yhdessä purkamaan järjestäytymällä kamppailemaan. Sitten voisin ihan hetken puhua tämmöistä käsitteestä kuin työvoiman luokkakokoonpanosta. Tässä on aika täytä jahdettu tuo slaidi. Koitan käyttää suht lyhyesti. Eli tämä niin luokkakokoonpanon käsite myös kehitettiin sen niin operaismosuunnitelmaksen piirissä. Ja ainakin mitä mä itse näkisin, niin sen tarkoituksena on niin pyrkiä paikantaa työväenluokassa tai luokkasuhteessa sen puitteissa kulloinkin niin ilmeneviä vastarinnan potentiaaleja ja myös sitä, että mitkä, niin kuin, mitkä, minkälaiset tekijät tai minkälaiset valtasuhteet tekee niin työvoiman poliittisesta toimintakykyistä heikompaa tai mikä niin suitsii työläisten kykyä vaikuttaa oma elämänsä olosuhteisiin kussakin historiallisessa tilanteessa. Eli on tämmöinen käsite kuin työvoiman tekninen luokkakokoonpano. Tällä puhutaan siitä, että millä tavoin missäkin tilanteessa ensinnäkin niin tuotetaan, minkälainen työ on sellaista, että se niin on, arvoa, mikä on niin työssä kapitalistille tärkeää, millaisia niin hallinnoinnin ja niin purittamisen menetelmiä työvoimaan kohdistuu, millaisia niin työvoiman sisäisiä hierarkioita kulloinkin niin tuotannon piirissä esiintyy esimerkiksi niin kuin, rasismiin tai sukupuolittuneisiin hierarkioihin kytkeytyneet valtasuhteita. Mutta sitten toisaalta on myös tämmöinen käsite kuin työvoiman poliittinen luokkakokoonpano, eli voidaan katsoa sitä, että millaista niin kuin, paremman elämän halua tai millaisia niin kuin, paremman elämän toiveita kullakin esiintyy työvoiman piirissä, millaisia niin kuin, vastarinnan järjestäytymisen muotoon jo niin kuin esiintyy työvoiman piirissä. Et jos halutaan järjestäytyä jollakin tavalla, mistä ajatellaan, että sen niin järjestäytymisen täytyisi jollain tavalla pohjata jo semmoisia niin kuin tottelemattomuuden tai niskuran tai vastarinnan muotoihin, jotka niin kuin on jo olemassa. Eli tällöin niin kuin se järjestäytyminen lähtee liikkeelle siitä, mitä niin kuin ihmiset jo tekee, eikä niin kuin tuoda tavallaan niin kuin
niin kuin jossain vanhassa sellaisessa jyrkän niin kuin karkeismaalista niin kuin puolueen vaikka tois niin kuin oikeuttavat toimijan luokalle tai jotain vastaavaa. Ja sitten myös niin kuin voidaan tämän luokkakokoonpanon käsitteen kautta katsoa sitä, tarkastella sitä, että millä tavalla niin kuin tämä työväenluokan muodostuminen on jatkuvassa liikkeessä, tai miten se niin kuin muotoutuu historiallisesti ja myös niin kuin paikallisesti. Eli ajatellaan, että niin kuin, koska niin kuin tuottamisen tavat muuttuu, työväen hallinnan tavat muuttuu, mutta sitten myös niin kuin työväen vastarinnan tavat muuttuu. Ja ne voi olla joskus sellaisia myös, mitä niin kuin ei välttämättä ihan helposti niin kuin havainneeksi. Niin sitten voidaan tavallaan niin kuin tämän käsitteen avulla koittaa järjestäytymisen välinen paikantaa sitä, että mitä on niin kuin nykyisessä tilanteessa uutta, että mitä vastaa ehkä niin kuin pitäisi jollain tavalla ehkä toimii, ja sitten mitä on sellaista niin kuin uutta, sellaista lupaavaa tai niin kuin orastavaa voimatakykyä, jota voisi lähteä järjestäytyön voimistamaan niin poliittisessa järjestäytymisessä. Ja mä aikaisemmin tuossa puhuin jo siitä niin kuin työväenluokan merkittävästä, niin kuin, merkittävästä roolista, että työväenluokka antaa pääomalle ikään kuin elämän tai niin kuin, mahdollistaako kapitalismin tuotannon kapitalismin yhteiskunnan. Sitten voi niin kuin sanoa, että kapitalismin historia on saari erilaisia luokkakokoonpanoja tai että kapitalismin että kapitalismi on työväenluokan uusittaminen historiallinen järjestelmä. Ja niin kuin tämä on se näkökulma, miten kapitalismi tulisi lähestyä, jotta sitä voisi niin kuin tehokkaasti lähteä kumoamaan tai haastamaan. Nämä niin kuin lainauksessa olevat sijoitettu muistaakseni toinen taito on Tony Negriltä ja toinen Mario Trontilta. Voi olla, että mä olen ulkomaista siteerannut väärin tuossa, mutta jotain sen suuntaista oli. Musta tuntuu, että mä kävin tämän slaidin näissä mun aikaisemmissa puheissa jo, eli mä menen tästä eteenpäin. Kun voisin tässä vaiheessa ennen kuin jatkan, niin kysyy, että tuleeko teille jotain sellaista mieleen, mihin haluaisit ehkä selvennystä äsken, mitä tuossa sanoin, tai jotain nopeat kommenttia. Tuossa on varmaan lopuksi semmoista keskusteluaikaa, mutta jos siellä. Minkälaisia asioita pohdit, kun sä tähän tämmöiseen analyysiin, eli tämän kuistoon, joka tavallaan ottamaan tämän tavoitteen? Niin tähän. Hyvä kysymys. Varmaan niin kuin, ehkä olen niin kuin aikaisemmin käsitellyt muita niin kuin yhteiskunnallisia tekijöitä tai kysymyksiä tämän lähestymistavan puitteista niin tulee nyt vähän silleen, niin sen kautta. Mutta sitten myös tavallaan, että tuossa suuntauksessa niin on ollut jonkinlaista niin tuossa operastisessa perinteessä, jota mä nyt tässä jollain tavalla sovellan ainakin, vaikka en mitenkään ehkä aina niin kuin, oikea-oppisesti, jos semmoista niin oiskaan. Mutta kuitenkin, että siinä niin kuin, ei ole ollut sellaista kovin vahvaa teoreettista ympäristöpoliittista hahmotusta silloin 60-70-luvulla. Että on, niin kuin, on ollut silleen, kyllä, niin kuin, Venetsiassa hygienikaali tehtäällä on ollut sellainen porukka, jolla on ollut ympäristökysymykset tosi tärkeitä. Minä olen myös kirjoittanut niistä, mutta tavallaan niin kuin, yleisesti ottaen niin kuin, on ajateltu, että nämä operaistit niin kuin, ei pystynyt sanoa ympäristöstä hirveästi mitään. Sitten mä ajattelin, että voisiko löytää kuitenkin jotain sanottavaa tässä näkökulmasta. Ja sitten ehkä toinen tekijä, että miksi mä just tästä lähtökulmasta niin kuin halusin tätä lähteä purkaa, niin että sitten kun mä oon lukenut vaikka juttuja noista fossiilipääomasta tai fossiilikapitalismista tai sitten kapitalisoinnista, niin sitten musta on tuntunut, että se on vähän liian semmoinen, että mun makuun ainakin niin kuin liian semmoinen, jos se on määrin niin kuin objektivistinen lähestymistapa ollut niissä. Eli on niin kuin, voitte kysyä tietysti tämän tulkinnan, mutta siis niin kuin, että niissä on niin kuin, korostunut just se, että se on niin kuin, tämä muutos on niin kuin kapitalisti,
kapitalismista lähtöisin tai ympäristö, nykyinen ympäristötilanne tai niin kuin kapitalistissa toimia, jotka niin kuin tekee asioita, jotka niin kuin luo ympäristötuhoa. Tai sitten vaikka tämä menee vähän eri suuntaan, mutta sitten vaikka se, että niin kuin se slogani siitä, että niin kuin 1% maailman väestöstä vs 99%, että se niin kuin jakoisi niin kuin tällainen, että niin kuin 1% on se paha rikas niin kuin eliitti, joka sitten niin kuin määrää muiden niin kuin, elämästä. Niin sitten mä mietin, että sit kun, jos lähestymistapa on tämä, niin sitten usein, tämä on tosi kärjistetysti sanottu, mutta sitten usein musta on tullut siltä, että sitten niin poliittisen analyysi, poliittisen niin kuin toiminnan ehdotukset on usein myös sellaisia aika, voisi sanoa, niin kuin subjektivistisia niin kuin suhteessa ihan analyysi-objektivismiin. Eli niin kuin, ne ei niin kuin ole perustunut, niin kuin, rohkeinen väittää, ei ole perustunut niin kuin sellaiseen kapitalismin sijaisiin ristiriitaisuuksiin, vaan niin kuin tullut jostain sen ulkopuolelta. Et sitten vaikka niin kuin painottunut sellainen, niin kuin vaikka jossain viimeisimmissä Andreas Malmin kirjoissa, sellainen, hän on siis kirjoittanut niin kuin fossiilipääomasta ja nykyisestä ympäristöliikkeestä, niin sitten, että on niin kuin puhuttu siitä, että nyt olisi aika jotenkin sabotoida öljyputkea, tai sitten toisaalta on niin kuin puhuttu sellaisesta jonkinlaisesta niin kuin uus-leninismistä, että pitäisi olla niin kuin vahva valtio ja semmoinen niin kuin vahva valtiokoneisto, joka sitten tekisi näitä asioita sillä ylhäältä päin. Tai siis niin kuin tekisi ympäristöpoliittista muutosta niin kuin ylhäältä käsin semmoisella semisti autoritaarisella otteella. Niin ehkä mun mielestä näistä on niin kuin puuttunut se, ja nyt saatoin tehdä tässä ehkä väärät vähän sen Malmin lähestymistavalle, mikä on varmasti paljon niin kuin hienostuneen, kun mitä tässä pystyy niin sanoa. Mutta kuitenkin niistä on puuttunut semmoinen, no niistä on puuttunut työväenluokan käsite mun mielestä. Tai on puuttunut niin kuin työväenluokan käsite niin kuin vastarinnan toimijana tai niin kuin, aloitteellisen toimijana. Että jos on puhuttu työväenluokasta, niin se on usein ollut semmoinen niin kuin uhri tai sorron kohde, joka on niin kuin kärsinyt niin kuin joko niin kuin tota siitä, että niin kuin ympäristö on sitä huononeet, tai sitten työväenluokka on kärsinyt siitä, että on niin kuin tehty niin kuin pääomaehdolle vihreät siirtymää, joka niin kuin huonontaa vaikka työntekijöiden toimeentuloa tai elinolosuhteita. Ja sitten tavallaan, mikä musta on puuttunut, tai mitä mä en ole ainakaan niin paljon nähnyt, ne on ollut just semmoinen niin kuin työväen tai työvoiman niin kuin aloitteellisuudesta ja omista tarpeista lähtevä näkökulma, ja siitä kautta niin kuin järjestäytyminen. Tähän liittyy just se, että mikä se toi on tosi hyvä kysymys, ja jos sopii, mä voin mennä siihen kohtaan, jos mä esitän puitteissa, mutta tai mulla on niin kuin tossa jatkossa sitä, mutta tavallaan niin kuin ehkä mä, ei mulla ole sellaista, niin kuin, en tietenkään voi sanoa kenenkään puolesta, että mikä on niin kuin hyvä elämä tai parempi elämä, mutta tavallaan niin kuin ehkä lähestymistapana se, että miten niin kuin yhdistää semmoinen paremman elämän tavoittelu sit niin kuin ekologisesti kestävämpään muutokseen. Että niin kuin, et nykyisin ehkä ajatellaan usein silleen, että tavallaan tämä nykyinen ympäristötilanne edellyttää tai vaatii ihmisiä muuttamaan niitä elämää johonkin suuntaan, mikä on tosi, niin kuin, mikä on tosi ymmärrettävä lähestymistapa tai niin kuin tulokulma. Sitten mä mietin, että voisiko ajatella se niin päin, että niin kuin, että jos lähtee liikkeelle niin kuin ihmisten halusta elää paremmin tai niin kuin vaikka tuottaa demokraattisemmin tai jotain sen suuntaista, niin tavallaan on niin kuin edelleen tosi tärkeää toimia vaikka ympäristökriisiä vastaan, mutta tavallaan silloin se niin kuin toiminnan motiivi on niin kuin ulkosta, niin kuin, että se ympäristökriisi ei velvoita meitä toimittelyyn tavalla, vaan meidän käsitys hyvästä elämästä jotenkin edellyttää sitä, että me myös niin kuin torjutaan ympäristökriisiä. Ehkä mä tolleen vastaisin. Ehkä vähän lisää vielä puhun tuossa. Tuleeko vielä muuta tämmöistä nopeaa kysymystä? Jos ei tule, niin voisin mennä sitten eteenpäin. Ja
käsittääkseni tässä lopussa sitä aikaa vielä keskustella. Mä äsken puhuin tuosta työvoiman luokkakokoonpanosta, niin mitä on sitten miettinyt, että voisiko siellä lisätä tällaisen niin ekologinen tai ekologisen niin etuliitteen ja puhuu niin työvoiman ekologisesta luokkakokoonpanosta. Ja tällä niin kuin, tarkoitan niin kuin sitä, että voisiko tämän niin luokkakokoonpanon käsitteen kautta tarkoittaa sitä myös, että millä tavoin, miten sanoisi, niin kuin ei-inhimillinen ympäristö myös on niin kuin tavallaan mahdollista, että kehystää sen, että millä tavoin nykyisin tuotetaan, ja myös niin kuin kehystää sitä, millä tavoin nykyisin tehdä vastarintaa tai kamppaillaan. Eli voisi niin kuin sanoa, että työvoima tai meidän, niin kuin, meidän kyvyt muokata maailmaa on niin kuin valmiiksi jo niin kuin sen niin kuin ympäristö, niin kuin, ei-inhimillisen ympäristön ehdollistamia muokkaamia, missä me toimitaan. Eli niin kuin ne tavat, miten me työskennellään, millaisia taitoja meillä on tai millaisia koneita me pystytään käyttämään, on niin kuin sen kehystämään tai sen ehdollistamaan, että millaisia niin kuin, ei-inhimillisen ympäristön resursseja tai muokkaamisen keinoja on tai millaisia on käytetty. Eli just niin kuin työvoima on samaaikaisesti sekä niin kuin ekologisen ympäristössä tuote että tuottaja. Eli niin kuin samaan aikaan, kun me ollaan niin kuin tämän ympäristömme tuotteita, me myös niin kuin muokataan tämä ympäristö. Eli me ollaan niin kuin vuorovaikutteessa suhteessa ympäristöön. Ja sitten voisi niin kuin miettiä tällaisia käsitteitä kuin ympäristötyöväki tai ekologinen työläinen tämän kautta. Ja jos niin kuin, vielä niin kuin lähestyttäisiin tätä asiaa tuon työvoiman ekologisen luokkakokoonpanon kautta, niin sitten jos tarkastellaan niin kuin työvoiman hallinnoinnin ja ylipäätään tuottamisen muotoja niin kuin tämän ekologisen luokkakokoonpanon kautta, niin voitaisiin niin hahmottaa sellaisia tekijöitä, mitkä niin kuin nykyisessä tilanteessa, minkälaiset vaikka niin kuin energiaresurssit mahdollistaa sen, millä tavoin nykyisin tuotetaan. Esimerkiksi just niin kuin tämä paljon puhuttu fossiilienergia. Ja sitten myös niin kuin tarkastella sitä, että millä tavoin ne, niin kuin just ne paremman elämän halut tai niin kuin toiveet, että se miten niin kuin halutaan elää ja mitä halutaan kamppailla, on myös niin kuin sen ehdollistamia, että, millaisia, niin kuin, että millaisessa niin kuin, millaisen ympäristön osana me toimitaan, millaisia niin kuin ei-ihmisiä resursseja on käytössä, millaisia tekniikoita on käytössä. Ja sitten myös tarkoittaa sitä, että miten niin kuin nämä erilaiset poliittiset aloitteet, millaisia niin kuin vaikutuksia niillä on tähän ympäristöön. Eli kun on puhuttu tästä ekologisesta tai vihreästä siirtymästä kapitalismissa, niin, että niin kuin tämän luokkakokoonpanon kielelle tai käsitteistön käännettynä se voisi ajatella, että tämä vihreä siirtymä tavallaan niin kuin tarkoittaa tämän niin kuin työvoiman kokoonpanon uudelleen muotoutumista. Eli tavallaan muutetaan niitä tapoja, millä niin kuin tuotetaan, millaisia päästöjä meidän työ tuottaa, millaisia niin kuin resursseja tarvitaan, että voidaan tuottaa niin kuin me tuotetaan ja näin päin pois. Mutta sitten tavallaan, kun on puhuttu tästä ekologisesta tai vihreästä siirtymästä, niin ehkä se on niin kuin, ainakin mun silmiin se on ollut niin kuin aika semmoinen yleinen ja kaiken kattava niin kuin termi. Tai että se on niin kuin ajateltu, että se on koko yhteiskunnan jonkinlainen ekologinen muutos kestävämpään suuntaan, mikä on tosi, niin kuin mun mielestä tosi hyvin niin kuin ymmärrettävä lähestymistä, että niin kuin tavallaan kaiken täytyy muuttua, jotta niin kuin tämä planeetta säilyy elinkelpoisena tai nykyisen niin kuin
vähintään, niin kuin, no, että planeetta oikeastaan niin edelleen elämää ja edelleen sitten myös tuottamaan. Mutta sitten on niin kysymys siitä, että kenen aloitteesta tai kenen ehdolla tämä niin siirtymä tapahtuu, tämä vihreä siirtymä. Ja sitten myös kysymys siitä, että onko se, niin kuin, tuleeko se niin siirtymän ehdot ja toimenpiteet niin määräyksinä ylhäältä alas, vaikka niin valtio- tai kansainväliseltä tasolta työntekijöille, vai voisiko niin olla myös niin toiseen suuntaan prosessi, että niin lähdettäisiin niin alhaalta työvoiman niin omista tarpeista käsin muokkaa tuotantoa ja niin tavallaan pakota tässä valtiollinen järjestelmä muuttumaan niin näiden tarpeiden ja niin työväenvoiman käyttämisen kautta. Vai pitäisikö puhua niin jopa niin kahdesta eri siirtymästä, että niin tästä niin nykyisestä ekologisesta tai vihreästä siirtymästä kapitalismissa, joka niin tavallaan säilyttää nämä nykyisen tuotannon hierarkiat jossain määrin entisellään, mutta vaan niin muuttaa niin resursseja, muokkaa ehkä niin tekniikoita ja muokkaa sen tuotannon kuormittavuutta, mutta ei, niin muokkaa, ei niin välttämättä pureudu siihen, että mikä on se niin sanottu komentosuhde siinä tuotannossa, että kuka määrää, miten tuotetaan, kuka tuottaa, miten käytetään aikaa ja voimia milloinkin. Että voisiko niin lähteä liikkeelle, jos olisi tämmöinen vaihtoehtoinen siirtymä tai useampia vaihtoehtoisia siirtymiä, jos lähdettäisiin liikkeelle siitä, että niin kapitalistinen vihreä siirtymä ei ole riittävä, vaan niin tarvitaan niin perustavanlaatuisempi muutos tai perustavanlaatuisempi siirtymä, joka sitten myös niin pureutuisi siihen, että miten työtä organisoidaan tai miten millaiset niin hierarkiat jäsentää tuotantoa. Eli tavallaan niin entäs käsiksi siihen, että kuka määrää siitä, miten tuotetaan ja miksi tuotetaan sitä, mitä tuotetaan. Eli tavallaan niin pureutuisi siihen niin tuotannon motiiveihin, tuotannon luonteeseen perustavanlaatuisen niin tässä nykyisessä, tai nykyisessä niin vihreässä siirtymässä. Sitten on myös niin kuin, vasemmalla tai niin kuin vasemmiston piirissä, yhteiskunnasta liikkeiden piirissä puhuttu just tällaista niin kuin oikeudenmukaisuudesta siirtymästä tai reilusta siirtymästä, joka niin kuin mun käsittääkseni tarkoittaa sitä, että vihreän siirtymän pitäisi olla niin kuin yhteiskunnallisesti sellainen niin kuin, vaikka eriarvoisuutta lieventävä siirtymä, tai ainakin ottaa huomioon sen, että tämän siirtymän puitteissa pitää taata ihmiselle mielekäs elämä ja mielekäs toimeentulo myös tämän siirtymän kuluessa sen jälkeen. Mikä on mun mielestä tosi ymmärrettävä näkökulma, ja mun mielestä on hyvä, että tästä puhutaan, mutta sitten mä mietin kanssa sitä, että kun puhutaan oikeudenmukaisuudesta ja reiluudesta tämän siirtymän yhteydessä, niin onko siinä vaaraa, että puhutaan niin kuin tavallaan puolustuksellisesta näkökulmasta, että ollaan niin kuin ikään kuin, valmiiksi takajalalla, että ajatellaan, että on tämmöinen niin kuin ekologinen tai vihreä siirtymä, joka tulee jostain muualta, mutta sitten täytyy niin kuin pitää huolta, että se on niin kuin mahdollisimman sopiva kaikille. Että ikään kuin, että vaaditaanko siitä, että vaaditaanko siinä niin kuin sellaista oikeudenmukaisuutta tai reiluutta niin kuin, no, kapitalistilta tai valtiolta, joka sitten kuitenkaan välttämättä niin kuin, ei pelkästään niin kuin, vaatimalla tule, tai niin kuin, vetoamalla niin kapitalistien tai valtion hyvään tahtoon, niin ei kuitenkaan välttämättä siirtymistä ei tule se reilumpi. Ja sitten mietin, että olisiko niin kuin, ehkä tämän niin kuin, reiluus- ja oikeudenmukaisuuspuheen niin kuin, lisäksi tai ohella niin kuin, hyvä puhua enemmän niin kuin, voiman kielellä, tai niin kuin, sillä tavoin, että niin kuin, miten luodaan sellaista voimaa ja toimintakykyä, jossa niin kuin se siirtymä ja sen siirtymän luonne tulee sille yhdessä niin kuin alhaalta neuvoteltavaksi ilman, että niin kuin täytyy ikään kuin anoa oikeudenmukaisuutta tai reiluutta muilta. Jos niin kuin itse määrittää sitä sisältöä, että mistä siinä on niin kuin siirtymässä kyse ja miten sitä niin kuin vedään yhteiskunnassa läpi, mikä on tietysti tosi vaikeaa. Että se ei ole helppo asia, mutta sitten vain niin kuin näkökulman kannalta, että puhutaanko enemmän oikeudenmukaisuudesta vai puhutaanko enemmän niin kuin, vaikka toimintakyvystä tai voimasta tai mahdollisuudesta toimia. Ja sitten ehkä just mitä aikaisemmin tuossa sivusin, niin tuosta niin kuin siitä, että nähdäänkö niin kuin työväki tai työvoima ikään kuin
kapitalismin niin kuin uhrina tai sorron uhrina tai objektina vai niin kuin enemmän niin kuin vastarinnassa objektina, vastarinnan toimijana. Ja tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin erilaiset sortoja ei olisi tai niin kuin erilaiset niin kuin ikäviä asioita ei tapahtuisi, mutta tavallaan että jos lähdetään, niin yritetään lähteä muokkaamaan maailmaa työvoiman näkökulmasta, niin sit mun mielestä olisi niin kuin ehkä enemmän niin kuin mielekästä puhua sen niin kuin työväen voimista, kyvyistä, mahdollisuuksista toimia. Ja sitten niin kuin paremman elämän tavoittelusta tai niin kuin hyvän elämän aloitteellisuudesta, niin mä mietin, että voisiko ajatella silleen, että niin kuin lupaavalta näyttäisi siellä tai sellaisissa niin kuin paikoissa työvoiman piirissä, että missä niin kuin halu elää toisin kuin nykyään eletään kohtaa niin kuin ympäristöön kantokyvyn kannalta kestävän muutoksen niin kuin edistämisen. Että mitkä voisivat olla sellaisia tuotannon piirissä niin kuin orastavia paikkoja tai kohtia, joissa olisi yhdistettävissä se, että halutaan elää eri tavalla kuin nyt eletään, ja sitten haluan elää toisin, voisi yhdistää siihen, että samalla meidän elämä tai meidän tuotantomuoto muuttuisi kestävämmäksi ympäristön kannalta. Sitten olen laittanut tuohon muutama esimerkki, mitkä on varmaan aika kuluneita jossain määrin, mutta silleen mun mielestä silti ihan olennaisia, että jos ihmisellä vaikka haluaa tehdä vähemmän töitä ja tehdä verkkaisempaan tahtiin töitä, niin voisiko niin kuin työajan lyhentäminen olla sellainen asia, minkä ympärille voisi ryhmittää niin kuin kamppailemaan sekä sen, niin kuin sen työajan lyhentämisen puolesta, että myös sit, niin kuin semmoisten niin kuin laajempien ympäristöpoliittisten vaatimusten puolesta niitä edistämään. Tai sitten vaikka niin kuin tällaisessa pientä osuuskuntayrittäjyydessä niin kuin jollain tavalla näkyvä sellainen halu ottaa se niinku tuotanto omiin käsiin, halutaan päättää siitä, miten käyttää aikaa ja voimiaan. Koska tässä on jotain sellaista, mitä niinku lähtee työstämään niinku ekologisesti, että voisiko niinku olla semmoista, niinku, miten sanois, sellaista, no yrittäjyys on silleen vaikea sana, sillä voi tulla kielteisiä mielikuvia, mutta sellaisia niinku aloitteita niin kuin ottaa se oma työ omiin käsiin ja samalla tehdä sitten ekologisesti kestävää. Tai sitten vaikka Helsingissä niin kamppailla maksuttomasta joukkoliikenteestä, joka on niin kuin sekä ainakin jossain määrin niin kuin ympäristön kannalta niin kuin, tai ympäristön kestävyyden kannalta mun käsittääkseni ainakin niin kuin olisi niin kuin sitä edistävä asia maksuttomasta joukkoliikenne, mutta sitten myös niin kuin olisi sellainen tekijä, joka parantaisi ihmisten asiaa, jotka käyttää, ihmisten niin elämäntilannetta, jotka käyttää joukkoliikennettä Helsingissä. Vaikka just niin kuin, esimerkiksi työmatkalaisten. Tai sitten vaikka perustulo semmoisena kestävämmän tuotannon niin kokeilujen resurssina, että voisi käyttää perustuloa siihen, että pyritään niin kokeilemaan jonkinlaisia uusia tapoja tuottaa ekologisesti kestävämmin. Ja sitten niin yleisemmin ottaen just niin tuotannon demokratisointi. Tuotannon demokratisointi sellaisen tavoitteena, että voisiko niin kuin, tämän niin kuin ekologisen siirtymän yhdistää, tai vihreän siirtymän yhdistää tuotannon demokratisointiin. Ja sitten vaan tämmöinen heittämä, kun jotenkin on kantautunut mun korvi, että nykyään puhutaan paljon, tai ihmiset niin kuin tykkää hitaista aamuista esimerkiksi, että haluaa niin kuin vaikka viettää silleen, aamuja silleen, että ne haluaa herätä niin kuin aikaisin tai kiirehtiä töihin tai vastaavaa. Voisiko vaan olla hitaiden aamujen ympäristökampanja. Esimerkiksi tämä on tosi ehkä banaali esimerkki, mutta kuitenkin että lähtee liikkeelle jostain semmoisesta, mikä on nyt jo jollain tavalla jaettua, ja sitten tarttuu siihen ja tehdä sitten jonkinlainen ympäristöpoliittinen aloite tai kampanja. Tästä taas äsken puhuin jo. Eli ainakin mun silmin, tai mulle näyttänyt siltä, että on puhuttu
paljon vastuusta ja velvollisuudesta ympäristökriisi tai ilmastonmuutosta vastustavien liikkeiden piirissä. Ei ehkä enää niin paljon yksilöiden vastuullistamisesta tai velvoittamisesta, mutta kuitenkin vastuu on ehkä ollut sellainen sana, joka usein esiintyy, ainakin mun silmiin esiintynyt ympäristöliikkeestä tai ympäristöpoliittisessa keskustelussa yleisemmin. Niin se on mun mielestä kyllä ymmärrettävää, että puhutaan vastuusta ja velvollisuudesta, niin kiellä sitä, mutta sitten mietin sitä, että jos tässä poliittisessa toiminnassa olisi kyse siitä, että tai järjestettämisessä olisi kyse siitä, että muokataan just niitä tapoja, miten tuotetaan, muokataan niitä tapoja, miten eletään, miten meidän arki jäsentyy. Ja tavallaan silloin tämä toiminta ei ole tämän arjen olosuhteesta ulkosta, että se ei välttämättä saa sellaista erillistä aktivismin muotoa. Sellaista erityyttä aktivismin aluetta tai politiikan aluetta, jossa puhuttaisiin vastuullisesta ja syyllistämisestä. Niin sitten olen miettinyt, että jos kyse on koko elämän muuttamisesta ja uusien elämänmuotojen rakentamisesta, niin onko sit mielekästä puhua niin paljon vastuullisesta ja syyllistämisestä, kun ainakin itse ajattelin, että se ei ole tavoiteltavaa elämää olla semmoisen jatkuvan syyllisyyden tai vastuullisuuden tai velvoittavuuden tunteen alla. Tai ainakaan itse en koe sitä silleen miellyttäväksi kokemuksessa, vaikka se on totta kai ymmärrettävä, että semmoisia tilanteita elämässä myös on. Mutta sitten mietin yleisemminkin, että olisiko helpompi saada ihmisiä mukaan sellaiseen joukko tai enemmän mukaan sellaiseen toimintaan, jossa on enemmän kyse semmoisesta ilosta tai vaikka riemusta tai jos toimintakyvyn laajenemisesta, jonkinlaisesta paremman elämän tavoittelusta kuin sellaisesta, joka painottaa, että täytyy toimia näin, koska se on vastuu toimia näin tai on velvoite toimia näin. Niin ehkä se on oma kokemus, että se mua ei niin puhuttele, mutta sitten mietin, että onko se yleisesti sellainen, joka jossain määrin ehkä tekee ympäristöpoliittisesta toiminnasta joillekin muillekin vaikeasti lähestyttävämpää, että se niin paljon korostuu semmoinen vastuu ja velvollisuus ja siitä puhuminen. Tämä on tämmöisenä keskustelupoliittinen, en ole ihan varma. No sitten vielä tuosta yleiseen etuun tai yhteiskunnan etuun vetoamisesta ympäristöpoliittisissa keskusteluissa. Tämäkin mun silmiin on näyttänyt siltä, että usein vedotaan, että tämä ekologisesti kestävämpi muutos on kaikkien etu. Tämä on kaikkien etu vaikka vähentää päästöjä tai tehdä ympäristöpoliittisesti kestävämpiä muutoksia ja toimenpiteitä. Niin joo, tämä on minusta jälleen ymmärrettävä lähtökohta, ja se on silleen varmaan kannattavaa pyrkiä rakentamaan sellaista konsensusta, laajaa yhteisymmärrystä tämmöisten ympäristöpoliittisten aloitteiden taakse, että sinänsä tärkeää. Mutta sitten mietin myös sitä, että jos puhutaan yhteisestä edusta kapitalismin piirissä, niin tavallaan sillä on sisältyykö se yleisen edun ja yhteisen edun painottaminen, niin sisältyykö silloin siihen se, että jos me tehdään muutosta tuommoisesta näkökulmasta käsin, niin tavallaan onko tässä muutoksessa sen sisällä jatkuuko siinä ne samat vanhat hierarkiat, mitkä nykyisessä kapitalistisessa yhteiskunnassa toimii. Jos me vedotaan nykyisen yhteiskunnan etuun tai nykyisen elämänmuodon kaikkien parhaaseen ja toimitaan ja edistetään muutosta sen kautta, niin pystyykö semmoinen toiminta perustavallisesti haastaa niitä tapoja, joilla vaikka nykyisin tuotetaan, joilla vaikka nykyisin komennetaan tuotantoa. Ja sitten on miettinyt, olisiko enemmän, ehkä vähän tälleen provokatiivisesti sanottuna, enemmän tarpeen puhua vastuuttomuudesta ja piittaamattomuudesta siinä mielessä, että ollaan vastuuttomia ja piittaamattomia vaikka kilpailukyvystä tai jostain kestävyysvajan korjaamista tai vastaavasta. Tai ylipäätään piittaamattomia
tai fossiilikapitalistisen yhteiskunnan yleistä edusta. Ja tästä lähtökohdasta käsin alkaa järjestäytyä ja rakentaa aloitteita ja kamppailua. Eli voisiko niin kuin puhua ei niinkään sellaisesta niin kuin kaikkien etua ajavasta työväenluokasta, vaan niin kuin enemmän niin kuin työvoiman jossain määrin itsekkäistä paremman elämän haluista. Ja tavallaan pyrkii löytää yhtymäkohtia tälle halulle ja sitten ekologisesti kestämättömien valtasuhteiden ja työskentelymuotojen purkamiselle. Ja sitten vähän niin kuin tämän kanssa rinnakkain tulee myös esiin se, että niin kuin, mikä on varmaan suht selvää, että kansallisvaltion kehys on niin kuin varmaan riittämätön niin kuin ympäristöpoliittisesti tai ympäristön kannalta kestävien muutosten aikaansaamiseksi. Niin voisiko jos tällainen niin uusi internationalismi, varmaan mikä nyt on jo niin kuin olemassa, että niin kuin on niin kansainvälinen ilmastoliike, ympäristöliike totta kai, mutta niin kuin hahmottaa ehkä jo vähän ottaa semmoisesta niin kuin työväenliikkeen menneisyydestä semmoisen niin kuin vanhaa niin kuin internationalismin aadetta, että niin kuin, tai niin kuin lähestymistapa, että niin kuin pyrittäisiin luomaan niin kuin yhteisiä niin kuin eri kansallisvaltioiden tiloja poikkileikkaavia tai erilaisia niin kuin, no, eri maailman alueiden yhdistäviä ympäristöpoliittisia vaatimuksia, jotka ei ole pelkästään niin kuin päästövähennyksiä tai vastaavia, mitä nyt on, mitkä on niin kuin totta kai tärkeitä, mutta myös vaikka niin kuin sellaisia niin kuin yhdistäviä vaatimuksia, niin kuin vaikka mitä 80 työpäivä on joskus ollut historiallisen työväenliikkeelle. Että voisiko olla niin kuin uusi tämmöinen vaikka työajan vähentämisen kansainvälinen liike esimerkiksi, mitä varmaan osittain on niin kuin eri puolilla maailmaa onkin, mutta haluaisin vain niin kuin tuoda tämän vielä tässä esiin, vaikka siinä ei välttämättä olekaan hirveästi enää uutta. Sitten voisin hetken puhua niin kuin tämän kamppailun alueesta tai tilasta, että missä kamppaillaan ja millä tavoin tämä alue tai tila niin vaikuttaa siihen, että millainen se kamppailemisen tai toiminnan luonne voisi olla tai on. Ehkä näitäkin seikkoja tuossa ehdin jo sivulta äsken. Siis, niin kuin, kuten sanoin, niin mielestäni on ymmärrettävää, että nykyään puhutaan paljon siitä, että pitäisi niin kuin painostaa virkakoneistoa tai nykyisiä niin institutionaalisen vallan käyttäjiä erilaisiin niin kuin ympäristöpoliittisen toimenpiteiden niin kuin läpiviemiseen. Se on mielestäni niin tärkeää. Ja sitten tässä niin kuin tavallaan tämän myötä ehkä vähän niin kuin se painopiste on siirtynyt pois sieltä niin kuin ihmisten arjesta ja arkisista olosuhteista. Että ollaan niin kuin, hyvin selkeästi ollaan kaduilla, ollaan eri, ollaan vaikka parlamentin tai jonkun säädöllä edessä tai vastaavaa, mikä on minusta tosiaan niin kuin ymmärrettävää. Mutta sitten mietin, että olisiko niin kuin jollain tavalla, voisiko olla mielekästä ajatella sellaista niin kuin paluuta arkeen tai niin kuin paluuta arjen alueelle, mutta ei enää sellaisen niin kuin, yksilöitä syyllistävän tai niitä niin kuin valintoja kyttäävän toiminnan muodossa, vaan sitten sellaisten niin kuin, tuotannon arjen niin kuin muuttavien aloitteiden piiriin, mistä on ehkä tässä jo jonkin verran puhunut myös. Et mä otin niin kuin, tuohon esimerkiksi semmoisen niin kuin sanonnan, mitä aina silloin tällöin kuulee, että kun vaikka osallistutaan jonkinlaiseen ympäristöpoliittiseen toimintaan, niin voidaan sanoa, että me ei haluttaisi olla täällä, koska meillä olisi muutenkin tekemistä, mutta tämä tilanne on sellainen, että meidän on pakko olla täällä, koska tämä ympäristöpoliittinen tilanne on niin paha, että meidän on pakko niin kuin olla täällä ja vaikuttaa asioihin tai yrittää vaikuttaa asioihin, mikä on jälleen kerran niin kuin minusta tosi ymmärrettävää ja se on niin kuin ikävää, että se tilanne on niin, että tämä tilanne on sellainen, että, niin kuin, tai että se niin kuin näyttää, että niin kuin jotain täytyy tehdä. Mutta sitten niinku, ehkä vähän aikaisempaan pohjalta, niin voisiko niinku ajatella sellaista lausetta, että niinku me halutaan olla täällä, me halutaan tehdä näitä juttuja sellaisena näkökulmana, että niinku, mikä tavallaan voisi tehdä sit toiminnasta niinku voimallisempaa tai niinku toimintakykyisempää ehkä.
ehkä mitä mä niin itse ajattelen, niin mä en ainakaan itse näe, että niin tämä ympäristöllä myös semmoinen, että niin sitä niin vähän aikaa nyt tehtäisiin, että jossain vaiheessa ratkeisi, nyt on niin lisäädetty ilmastonmuutosta. Ainakaan niin mun silmiin se näyttää, että mä en ole luonnontieteilijä, enkä vastaava, että en osaa sille niin sanoa. Tai niin muutenkaan niin poliittisessa toiminnassa, niin mä en itse näe sille, että niin tehdään joku kampanja tai niin saadaan aikaa joku muutos, että sen jälkeen niin eletään niin kuin ennenkin tai sen uuden tilanteen puitteissa, vaan niin ehkä silleen enemmän, että se maailman muuttaminen, niin sanottu poliittinen toiminta, on hyvä elämän jatkuva käytäntö. Se, niin kuin, se on jotain sellaista, niin kuin, mitä tehdään mielellään, se niin kuin, tuo ihmisiä yhteen, se antaa kokemuksia, se lisää niin kuin, kykyä toimia yhdessä, kun päästään ehkä eroon niin jostain niin eristäytyneisyydestä tai yksinäisyyden kokemuksesta, tulemalla yhteen, muokkaamalla maailmaa yhdessä. Ja silloin musta niin kuin, olisi niin kuin olennaisempaa pyrkii muokkaa se toiminta semmoisesti, että ihmiset oikeasti niin kuin haluaa olla siinä, että se antaa niille enemmän kuin se ottaa niiltä. No, että niin kuin, että se, että kyllä mä ymmärrän, että se on niin retorisesti myös niin kuin, tai voi olla niin käytännöllistä korostaa sitä, että en mä halua niin kuin olla täällä osoittamassa mieltä ilmastonmuutosta vastaan, vaan haluaisi tehdä jotain muuta. Mä ymmärrän sen. Mutta sitten voisiko niinku toimia edelleen lähestymistapa siitä, että jos niinku, et ihmiset oikeasti haluaisi tulla muuttamaan asioita. Että se jos niinku, eikä olisi pelkästään semmoinen niinku uudelleen brändäys jotenkin positiivisemmaksi, vaan niinku miettisi sitä toimintaa sellaisena, että se niinku tekisi sit sellaista, että siihen mukaan tuleminen ja siinä toimiminen antaisi ihmisille enemmän kuin ottaisi. Ja sitten no niin kuin, ehkä vähiten kysymyksenä mä ehkä sivusta enempää, että miten yhdistää tällainen arjen olosuhteiden muuttaminen semmoiseen isompiin ja laajempiin institutionaalisen tason muutoksiin, mitä myös se tarvitaan. Että jos niin kuin lähdetään muokkaamaan arjen olosuhteita, vaikka niin kuin, pyrkii vaikka vähentää työaikaa, kamppailee niin vaikka perustulosta tai maksuttomista joukkoliikenteestä tai niin uusista tavoista tehdä töitä muiden kanssa. Niin miten nämä sitten, niin kuin, jotka varmaan niin sinällään jossain määrin niin kuin, ympäristön kannalta voi olla niin kuin, en tiedä, hyödyllisiä tai tehdä, niin kuin, edistää jotenkin ekologisesti kestävämpää muutosta, mutta sitten tavallaan miten niin kuin, yhdistää tällaiset kampailut, jos niitä käytäisiin sitten semmoiseen isompiin instituutioiden tason muutoksiin, vaikka jos ne on ihan niin päästövähennyksen tai vastaaviin. Tämä on tämmöisen kysymyksenä, mitä saa heitä. Ja sitten mietin tuollaista sanaparia kuin arjen irtikytkentä, että jos en ihan väärin ole ymmärtänyt, niin puhutaan mun käsittääkseni niin kuin vaikka irtikytkennästä, niin puhutaan että siitä, että irtaudutaan fossiilisesta polttoaineesta tai vastaavaa. Ja sitten mietin sieltä, että miten niin kuin voisi tehdä niin kuin irtikytkennän tästä nykyisestä niin kuin kilpailuttavasta ja niin kuin ihmisiä toisiaan vastaan asettavasta kapitalistisen tuotannon arjesta. Ja kapitalistisen yhteiskunnan arjesta ja niin kuin, en tiedä, formellisen yhteiselämän arjen olosuhteesta. Miten niin kuin luoda sellaisia yhdessä sellaisia, niin kuin uusia ehkä instituutioita tai käytäntöä, joiden puitteissa voidaan niin kuin lähteä elämään vähän eri tavalla kuin nyt eletään ja sitä myöten myös muokkaamaan maailmaa niin kuin ekologisesti kestävämmäksi. Tämäkään ehkä niin kuin ei uusi ajatus, mutta nostin sen tuossa kuitenkin esiin. Olen muuten yhden esimerkin näistä ilmasto- tai ympäristökamppailun muodosta, eli ilmastolakon. Niin mun mielestä, mikä ilmastolakossa on positiivista, on se, että se niin kuin tavallaan ainakaan ei niin hyvin pysty vetoamaan kaikkien yleiseen etuun tai kaikkien niin kuin yleiseen hyvään. Eli koska jos ilmastolakko olisi niin kuin myös olisi niin kuin työntekijöiden lakko, niin se ei silloin niin kuin vastaavalla tavalla voi puhua niin kuin työnantajien puolesta. Ja siinä mielessä niin kuin, se on mielestäni positiivinen asia ilmastolakon kannalta, että se ei ole sellainen niin kuin kaikkea hyvää välttämättä liike, jossa pystyy niin kuin kyseenalaistamaan tai haastamaan nämä niin kuin nykyiset
tuotannon hierarkiat, jotka ylläpitää tätä niin kuin, tuotannollista järjestystä, joka on tälle maapallolle kestämätön. Ja sitten just kysymys on ehkä siitä, että miten voisi tehdä tästä niin kuin nykyisesti leimallisesti vielä nuorten tota ilmastolakosta kaikenikäisten lakon. Et voisiko just olla niin kuin yksi tapa koittaa tehdä sit niin kuin laajempi lakko sellainen, että sellaisten niin kuin yleisten ilmastopoliittisten vaatimusten lisäksi niin tuotaisiin sen rinnalle tällaisia niin kuin tuotannon olosuhteisiin ja tuotannon voimatasapainoon pureutuvia aloitteita, just vaikka työajan lyhentäminen tai joku vastaava tai perustulo. Ja sitten, että jos ajatellaan ilmastolakkoa taktiikkana tai sen niin taktiikan vaikutuksiin, niin se niin kuin, tavallaan niin painostaa yhteiskuntaa muuttumaan, painostaa tuotantoa muuttumaan, mutta se myös, mä näkisin, että, se, niin kuin, että jos on kyky organisoida ilmastolakko niin isona yleislakkona esimerkiksi, niin se on myös, niin kuin, se ei ole pelkästään voimien uhraus, vaan se, niin kuin, se järjestäytyminen se lakon puitteissa myös on niin kuin, ihmisten voimien kasvattaja. Eli luodaan niin kuin, suhteet muihin ihmisiin, luodaan niin kuin, jonkinlaista valmiutta toimia. Ja tavallaan siinä mielessä mun mielestä ilmastolakko on niin kuin, no, lupaava toimintamuoto, koska siinä on mun mielestä semmoinen elementti, että se voi niin kuin, tuottaa enemmän, mitä se ottaa, niin sanotusti, jos lähestytään niin kuin, sitä työvoiman niin kuin, toimintakyvyn kasvattamisen kannalta. Vielä muutama dia ennen kuin lopetan tämän puheenvuoron, mennään keskusteluun. Ja sitten yksi tämmöinen asia, mikä ehkä voisi yhdistää siihen myös siihen niin paremman elämän haluun, mutta sitten mitä kohtaa mä itse ehkä aavistuksen kriittinen, niin on niin kuin tämä nykyinen puhe siitä, että tarvitaan niin kuin utopioita tai vaihtoehtoisen kehityksen tai niin kuin vaihtoehtoisten yhteiskuntien näkymiä, joka niin kuin antaisi jonkinlaista suuntaa siihen, että mihin suuntaan niin kuin edetä tai millä tavoin toimia, jotta saavuttaisi joku jonkinlainen erilainen olotila, mitä nyt on. Ehkä niin kuin oma lähestymistä voisi enemmän niin kuin semmoinen, että ei lähdettäisi liikkeelle sellaisesta niin kuin ihanteesta tai enemmän tai vähemmän niin kuin valmiiksi kaavalluista yhteiskunnallisen elämän malleista, vai niin enemmän siitä, että mitä niin ihmiset nykyään tekee, että mihin ne on nykyään ja tyytymättömiä, ja sitten millaisia voimia niillä nyt on jo, ja millaisia paremmin elämä haluaa niillä jo nyt, jota sitten voitaisiin ehkä niin voimistaa ja järjestäytyä liittymällä yhteen. Niin voimistaa ja niin laajentaa ja monistaa järjestäytymällä liittymällä yhteen. Et sit tällöin, niin kun, jos puhutaan sit kuvittelukyvystä tai kuvittelukyvyn puutteesta, niin ehkä sit mun mielestä olennaisempaa kuin kuvitella jonkinlaisia ihanteellisia tapoja elää, olisi niin kuvitella niin toisenlaisia järjestäytymisiä ja kamppailun muotoja. Et miten, niin, mitkä voisi olla sellaisia tapoja järjestäytyä ja kamppailla? Millaisia niin kun, vaatimuksia voitaisiin tuottaa rakentaa? Millä tavalla niin kuin kamppailla sillä tavoin, mikä niin kuin tuottaisi murtumia tähän nykyiseen yhteiskuntaan tai murtumia tähän nykyiseen yhteiskuntaan ja siten niin kuin, auttaisi näkemään niin kuin, uusia mahdollisuuksia elää eri tavoin. Jos vaikka niin kuin ottaa tuon ilmastolakon vielä esimerkkinä, niin ehkä niin kuin mun mielestä, että jos olisi niin kuin kyky organisoida tai organisoitu niin kuin ilmastolakoksi, mikä olisi yleislakko, ja tavallaan mun mielestä voima ja kyky niin kuin, toteuttaa tämmöinen ilmastolakko niin kuin, avaisi paljon niin kuin, tuntuvampia ja niin kuin, monimuotoisempia niin kuin, paremman elämän näkymiä ja mahdollisuuksia kuin minkäänlainen semmoinen utopia tai ihan yhteiskunta, joka voitaisiin niin kuin, esitellä ihmisille, että hei, meillä on tämmöinen, että näin me haluttaisiin elää. Et silloin niin kuin, ei tavallaan niin kuin, lähdetä liikkeelle siitä, että että on joku semmoinen malli, jota tavoitellaan, vaan lähdetään, niin kuin, että ei lähdetä siitä niin kuin liikkeelle, että olisi joku ihan yhteiskunta tai päämäärä, jonka niin kuin saavuttamiseksi lähdettäisiin järjestäytymään. Vaan niin kuin lähdetään järjestäytymään ja luomaan niin kuin yhteistä voimaa, jotta niin kuin syntyy
mahdollisuuksia elää sillä, sellaisin tavoin, mitä me ei vielä niin kuin pystytä näkemään tai havaitsemaan ilman sitä yhteistä järjestäytymistä ja yhteistä kykyä. Ja sitten tässä mun mielestä niin kuin, silleen voi olla olennaista niin kuin kyky organisoida konflikteja ja kamppailua, joka sitten muuttaa jostain niin kuin mahdollisen alueen tai niin sanottuja niin kuin realiteettien aluetta yhteiskunnassa. Eli jos pysytään järjestäytyy liikeksi, kun pystyy niin organisoimaan konflikteja, pystyy niin järjestäytyy kamppailuun, niin sitten se myös muuttaa, tai ehkä voi muuttaa niin erilaisia voimasuhteita yhteiskunnassa, erilaisia niin kuin, tuottaa murtumia nykyisiin niin kuin, ikään kuin luonnollisina näyttäytyviin asioihin, ja sillä tavalla niin avata tämän nykyisyyden tai tämän nykyisen niin ihan vaihtoehdottomuuden niin uusenlaisille elämänmuodille, uusenlaisille elämisen mahdollisuuksille. Eli tässä mielessä nämä kamppailut jostain yksittäisistä vaatimuksista voisi olla koko ajan isompia tai laajempia mahdollisuuksia. Vielä viimeinen dia. Eli olen puhunut niin työväenluokasta, työvoimasta ja sitten niin historiassa on niin kuin, nämä käsitteet on hyvin ollut hyvin läheisessä tekemisessä ollut niin työväenliikkeen, järjestäytyneen työväenliikkeen kanssa. Ja ehkä voisin niin kuin sanoa silleen, että ainakin mun niin kuin näkökulmasta työväenliikkeiden historia on epäjatkuvuuksien historiaa. Et kun tuotanto on muuttunut, niin kuin se on kapitalismistoriassa muuttunut niin kuin merkittävillä tavoilla, tai niin kuin tuotannon, miten tuotetaan, ketkä niin kuin tuottaa ja millaisessa niin kuin suhteessa muihin työläisiin niin näin päin pois. Ja sitten se myös niinku muokkaa sitä, että millä tavoin järjestäytyy, millainen työväenliike niinku pystyy toimimaan niissä uusissa historiallisissa tilanteissa. Et jos niinku, tämä niinku vanha työväenliike ei kykene niinku reagoimaan tai muuttumaan sillä tavoin, että se pystyy jollain tavalla mielekkäästi vastaamaan tähän nykyiseen tilanteeseen, jossa tämä nykyinen tuotantotapa, tuotantomuoto, ei niinku pysty, tai siis nykyinen tuotantotapa ei niinku ole enää ekologisesti kestävää. Et se ei niinku, sen puitteissa ei niinku näytä mielekkäältä enää jatkaa, jos halutaan jollain tavalla säilyttää maapallo elinkelpoisena. Et jos työväenliikkeen vanhat instituutit ei pysty vastaamaan tähän niinku uuteen tilanteeseen, niin sitten ehkä ne sit niinku muuttuu tarpeettomaksi, tai sitten ne muuttuu jollain tavalla vanhentuneeksi, ja sitten nousee uusi. Niin tarve sillä, että jos halutaan vielä niin pysyä niin näissä elinkäsitteiden piirissä, kun työvoima, työväenliike ja työväenluokka, niin sitten niin kuin, ainakin mun mielestä nousee tarve niin jollain tavalla rakentaa uudenlaisia työväenliikkeitä, uudenlaisia työväenjärjestäytymisen muotoja, sikäli kun nämä käsitteet on aina sellaisia, että niitä halutaan käyttää. Tietysti voi olla niinkin, että niin nämä työväki, työväenluokka ja työvoima ja tällaiset sanat on niin, niin sidoksissa jo menneeseen ajatteluun, että tarvitsisi ehkä muokata uusia käsitteitä, keksiä uusia tapoja puhua näistä asioista. Mutta mulla ei ole semmoisia tässä, niin mä puhun edelleen työväenluokasta. Ja mä näkisin, että, niin kuin nämä, että kun nykyään ajatellaan, että tai ehkä ajatella, että voisi niinku olla mielekästä löytää niinku yhteisiä nimittäjiä ympäristöliikkeen ja työväenliikkeen välillä. Että miten niinku voisi vaikka ympäristöaktiivit ja työväenliikkeen aktiivit tehdä yhdessä asioita. Niin tämä on mun mielestä niinku mielekäs ja ymmärrettävä lähtökohta. Mutta ehkä mä ajattelisin myös niin, että nämä niinku työväenliikkeen vanhat puolueet ja liitot ei on mun mielestä ainakaan niin kuin pelkästään niin kuin välineitä tehdä jonkinlaista ympäristöpoliittista muutosta, vaan ne on myös niin kuin muutoksen alueita itsessään. Eli niin kuin nykyiset ammattiliitot ja puolueet, niin kuin työväenpuolueet, ainakin mun nähdäkseni, niin on niin kuin hyvin olennaisesti mukana niin kuin säätelemässä nykyistä kapitalistista tuotantoa. Et niin kuin, tai sopimassa siitä, millä tavoin tuotetaan. Ja tavallaan, että jos, niin kun, jos halutaan niin kun ehkä
muuttaa se, millä tavoin niin kuin, tuotanto rakentuu, millä tavoin tuotetaan, niin se ei välttämättä niin kuin riitä, että toimitaan niiden vanhojen sopimuksellisten kehysten puitteissa, vaikka niitä voisi lähteä ehkä haastamaan. Ja tällä niin kuin, en tarkoita sitä, että niin kuin romuttaa niin kuin vanhan työvälikkeen saavutukset tai niin kuin myöntyä siihen, mitä niin kuin työnantajat nykyään haluaa, että jos on haluaa enemmän paikallista sopimista tai vastaavaa. Vaan niin kuin ehkä lähtee, että jos niin kuin nämä vanhat puolet ja liitot ei niin kuin lähde mukaan riittävällä voimalla näihin niin kuin, ympäristöpoliittisiin aloitteisiin tai kamppailuihin, niin minusta tosiaan niin olennaista ja tärkeää pyrkiä miettimään, että mitä voisi olla niin uudenlainen työväen järjestäytyminen sellaista näkökulmasta, että se järjestäytyminen olisi myös ekologisesti kestävä. Ja tämä on tavallaan se, jos minä nyt vähän vedän yhteen, niin tavallaan se minun lähtökohta puhuu tästä, että niin kuin, mä en ajattele, että tämä työväen näkökulma niin koko tai niin kaiken kattava näkökulma tähän ympäristö kysymykseen tai ympäristöliikkeeseen, vaan niin kuin yksi mahdollinen tapa, mikä niin kuin on mun mielestä kuitenkin tärkeä, jos halutaan edistää jonkinlaista ekologisesti kestävämpää muutosta. Ja ehkä voisin vielä sen sanoa, että tai ehkä vois olla myös niin kuin, saattaisi olla tarpeen vähän niin kuin purkaa sitä vastakkaista, että kuka on ympäristöaktivisti. Ja sitten myös sitä, että kuka on vaikka työläisaktiivista tai vastaavaa. Et ehkä voisin sanoa, että nykyinen ympäristöaktivismi on myös tuotannon olosuhteiden kehystämää. Ihmiset, jotka on ympäristöliikkeessä, ne myös usein jollain tavalla osallistuu kapitalistiseen kokonaisuuteen tai miten sen sanoikin. Ja sitten myös nämä nykyiset työväenliikkeen toiminnan muodot on myös hyvin keskeisesti sidoksissa siihen, millaisia ympäristöresursseja yhdessä tuotannossa käytetään ja millainen niin kuin, ympäristön hyödyntämisen tapa mahdollistaa nämä nykyisen työväenliikkeen toimintamuodot ja vaatimukset. Ehkä mä tähän stoppaan ja siirrytään keskusteluun. Kiitän kaikkia kuuntelemisesta ja odotan innolla keskustelua. Voit kysyä opas. Joo. Mutta loppua jää miettimään, kun on tässä työryhmän päässä, että UPM tehtaan taisi olla 4 kuukautta tuossa kiinni. Niin paperiliitto on tehokas työväen liikkeen, mutta ei siellä niin liikkeen. Että nyt täällä kiinnostaa niin kuin, että se on lisää liksaa omasta asemasta ja muuta. Kyllä aika pähelle, jos siellä alkaa olla sitten näitä ekologisia liikkeen, mutta on tämä puhuta, että tämä on AV-kulaa. Tämä on puhtaampaa polttoainetta ja muuttuneita. Kun taas sitten elokapina on populi kyllä, saatoin julkisuutta, mutta se on työväenliikkeenä tai hajallinen taustalla. Nyt katsotaan on paljon hyvyyttä jäittää, että noin se on paljon kyllä. Joo, hyviä pointteja. Ja ehkä tuossa just, vaikka just siitä paperiliitosta ja AKT:sta, niin ehkä mä just näkisin, että tavallaan, no mun on vaikea sanoa, mutta ehkä mä en niinku itse näe, että, niinku, että se muutos voisi tapahtua silleen, että jotenkin niinku vaadittaisi niitä liittoja toimimaan tietyllä tavalla. Vai ehkä enemmän silleen, että pitäisi niinku luoda just sellaisia yhdistäviä vaatimuksia aloitteita, jotka niinku, että se olisi niinku niille liitoille tai niille työntekijöille toimisliitoissa jollain tavalla sille niinku semmoinen muullakin tavoin tavoiteltava kuin sen kautta, että se tuotanto muuttuisi ekologisesti kestävämmäksi. Että siihen niinku yhdistyisi joku niinku semmoinen paremman elämän horisontti, mitä se ikinä tarkoittaakaan. Että se on niinku ehkä kaikista helpoin niinku on sanoa, että vähemmän työaikaa niinku se. Siinä on enemmän vapaa-aikaa, sitten vähemmän sitä työkoulutettavuutta. Mutta
mutta varmasti niin kuin voisi olla muitakin tapoja yhdistää nämä kaksi. Että ei se välttämättä niin kuin helppoa tulisi olemaan. Ja kyllä niin kuin mun käsittääkseni liitos on myös sellaista niin kuin ympäristöajattelua, että se niin kuin jonkun verran on sellaista kyllä, mutta sitten miten se niin kuin käytännössä näkyy niin siitä osassa. Niin. Sellainen unohtuu, että tuolla streamin kuuntelijat voi kuulla näitä, tai nauhoitteen kuuntelijat voi kuulla näitä kysymyksiä, mitä pitää tulla lähemmäs ja kysymään. Kansainvälinen energiajärjestö IEA on viime aikoina julkaisuissa mainitaan 900. No, muuten vaikuttaa lähinnä tai yksin lähtökohtaisesti tapaa vähentää energian kulutusta. Yhdessä Euroopan komission kanssa siis. Ja yksi näistä oli puolestaan etätyön ja kehittäminen ja jatkaminen ja laajentaminen. Se vähentää tietenkin matkustamista ja leikkaa kaikista muista kohdista. Mutta tässä kai koronavuoden jälkeen, kun porukka aika paljon tehnyt tätä etätyötä ja vastaavaa, niin aika monet yritykset on palannut takaisin siihen, että tätä kriisiä edeltämään niin sanotusti normaaliin. Yhdellä se on toisella tekosyötä. Ja porukka aktiivisuutta on tottunut ja nauttinutkin siitä, että tehdään sitä työtä etänä. Niin olisiko se sellainen hyvä tavallaan teema, jota voidaan yhdistää, että tavallaan työväen niin kuin omat intressit niin kuin siitä, että kehittää tiettyä vapaa-aikaa ja kykyä toimia kotoa käsiin omilla ehdoilla ja samanaikaisesti kehittää myös, ja siihen on myös tietenkin tämä ilmastoelementti. Ja tietenkin siinä on ilmestyy kanssa tiettyä vastaanhakoisuutta ja antagonismia just sen johdossa, että ihmisiä siirtää väkisin palaamaan siihen normaaliin, jota on jälkeen iloisesti poistumaan. Joo, kyllä, ehdottomasti. Tuo on ilmeisesti kiinnostava huomio. Ja joo, tuo etätyö on kyllä silleen just kiinnostava kysymys siinäkin mielessä, että siinä, just se, että siinä voi olla just lupaavaa se, että voi niin kuin itse enemmän määrittää sitä työn rytmiä, kun ei koko ajan ehkä niin helposti elukyttäämässä. Että se on niin kuin siinä mielessä lupaava. Lupaava työskentelyn muoto, mutta sitten toisaalta siinä voi olla myös sit se, että sitten kuitenkin ihmiset voi olla aika, niin kun, että sitten se voi olla niin sisäsyntyistä kontrolloin, että kuitenkin ihmiset, jos on, niin kun, että voi olla semmoisiakin tapoja, että sit, niin työn kontrolli ulottuu siihen etätyöhön myös, mutta totta kai jos siitä näyttää, että siinä on lupaavia niin ihmisten, en mä tiedä, vapaudellisia haluja, jotenkin niin kuin houkuttelevaa siinä, että voisi tehdä enemmän etänä tai niin kuin vähän missä huvittaa työnsä, niin totta kai se olisi niin kuin tuntuisi yhdeltä noissa niin kuin lupaavalta tavalta yhdistää se johonkin niin kuin ympäristöpoliittiseen aloitteellisuuteen, niin kuin sanon. Joo. Niin siis musta oli mielenkiintoista kuulla näitä pohdintoja siitä, että missä olisi seuraavaksi vastarintaa tai tällaista liikehdintää, koska esimerkiksi Skotlannissa nämä kaikki asiat tulee tosi paljon niin kuin ihmisten selkärangasta, tai siellä näitä asioita on käsitelty tosi kauan, mutta sitten Suomessa tuntuu siltä, että usein joudutaan aloittamaan niin kuin paljon niin kuin alemmalta tietoisuuden tasolta, että joudutaan miettimään kaikki sellaiset asiat tavallaan uusiksi ja eri kontekstissa, että Suomen ja Skotlannin kontekstit eroavat tosi paljon toisistaan. Ja sitten tarvitaan myös vähän niin kuin erilaista teorisointia ja niin kuin sitä teoriaa ja käytännön yhdistämistä. Ja siis mä oon ollut useissa ryhmäkeskusteluissa, joissa ihmiset just valittaa, että kun ne lukee joku tekstin, että tämä on hirveän Yhdysvaltakeskeinen. Ja sitten on ollut vähän ongelmaa, kun ei kukaan ole kirjoittanut niin kuin Suomi-kontekstissa mitään. Että ihan tästä niin kuin kirjoittaminenkin ja just se intressien niin kuin strateginen pohtiminen niin kiinnostaa. Ja sitten kiinnostaa myös, että kuinka paljon sä oot ehkä lukenut muiden maiden vastaavanlaisia asioita, mistä lähteistä. Onko mä nopea kysynyt siitä Skotlannista, että kiinnostaa millaista sieltä maailmaa? No siis voin mä kertoa, eihän tässä
jos sitten mä saan paremman vastauksen omaan kysymykseen. No siellä on esimerkiksi nämä öljy, kun siellähän on paljon niin kuin öljyn tuotantoa edelleen ja koko ajan vaan niin kuin sitä ei olla luopumassa ollenkaan, niin on ollut esimerkiksi kyselyjä näiden öljyalan työntekijöille, että haluaisiko ne siirtyä johonkin toiseen työpaikkaan, jos olisi mahdollista. Ja suurin osa on sanonut, että joo, mutta sitten käytännön realiteetit on niinku vähän estänyt sen. Ja sitten siellä niinku tämmöiset niinku ammattiyhdistysliikkeet on niinku tosi vahvassa yhteistyössä niinku ympäristöliikkeiden kanssa. Ja jotenkin musta tuntuu, että siellä osataan organisoida myös puoluepolitiikan ulkopuolella tosi hyvin, kun taas Suomessa se on todella paljon haastavampaa. Että on niinku järjestöelämä on tosi vahvoilla. Puolueet on tosi vahvoilla, mutta semmoinen ulkoparlamentaarinen toiminta on niin kuin todella niin kuin sellaista, ei ole hirveästi resursseja ja se on niin kuin pienen porukan juttu. Joo, kiitos. Hyviä kysymyksiä ja kommentteja. Ehkä mä aloittaisin siitä, että miten niin kuin miten näissä nykyisissä olosuhteissa nykään sellaisia valmiuksia tai mahdollisuuksia toimii. Ehkä mä itse näen silleen, että, niin kuin, no, että ne olosuhteet on tavallaan täällä, mitä ne on. Ja sitten niin kuin niiden puitteissa täytyy sitten vaan löytää ne tavat toimii, mutta sitten toimii. Tai ehkä tosi yksilöllisesti sanottu, mutta kuitenkin. Että tavallaan usein, niin kuin, ja mun mielestä se on niin kuin mielekäs lähestymistapa lähteä liikkeelle just siitä, mitä ihmiset niin kuin nyt jo tekee, että miten ne niin kuin nyt jo elää, ja miten ne nyt toimii, niin kuin, ei välttämättä sillä kannalta, että millaisia semmoisia niin kuin suoran poliittisesti artikuloituja näkemyksiä heillä on, tai miten ne niin kuin vaikka suhtautuu johonkin poliittisiin mitä ideologioihin tai puolueisiin tai tälleen, vaan niin kuin niiden arjessa tai niiden niin kuin, työpaikkatoiminnassa tai vastaavassa. Tämä, niin kuin, että miten niin kuin olla tavallaan jotenkin herkkänä sen kanssa, että millaisia on sellaiset, ehkä niin kuin usein saattaa niin kuin näkymättömiin jäävät jo sellaiset vastaavan potentiaalit, millaisia ne voisi olla. Että mä en, niin kuin, en osaa tässä sanoa mitään sellaista, mikä voisi olla, paitsi just joku hitaat aamut, mikä mä tässä mainitsin. Mutta nyt silleen ehkä just se, ehkä mä ajattelin sen niin, että tavallaan se, että miltä niin kuin joku tuleva ympäristöpoliittinen järjestelmä niin voisi näyttää, niin se ei niin kuin välttämättä ole vielä meille selvällä näkyvissä. Että se on niin kuin sellainen tutkimuksen, että en tarvitse niin kuin akateemista tutkimusta välttämättä, vaan niin kuin tutkiskelun ja pohdinnan ja niin kuin kartoittamisen ja kokeilemisen juttu. Ja sitten tavallaan sen täytyy olla sellaista, että se just soveltuu siihen niin kuin ihmisten niin kuin jo niin kuin oltava omaksumiin toiminnan ja ajattelun tapoihin, jotta siitä voi tulla sellaista isompaa, että se jää silleen siihen, että tavallaan niin kuin ne tyypit, jotka on jo järjestäytyneitä, yrittää viedä niitä omia tapojaan toimia jollekin muille, ja sitten kun se ei toimikaan, niin sitten niin kuin ollaan, tämä on niin kuin se oma kokemus aikaisemmin. Varmaan niin yleinen kokemus siitä, että tavallaan se on tosi vaikeaa järjestää, että se ei ole mitenkään niin helppoa, että miten tavallaan, jos halutaan toimia yhdessä sellaisten ihmisten kanssa, jotka ei tavallaan jaa sellaista samanlaisen poliittisen toiminnan kulttuurin, mistä ehkä se järjestelmissä aloite tulee, niin miten tavallaan tehdä sitten toiminnasta sellaista, että se ei, ole se, ei tapahdu niin, että niin kuin siitä niin kuin, onko se sitten organisaatio tai joku kollektiivi tai mikä niin tavallaan tuo ihmisille ne tavat, mitä järjestetään, vaan että se ohjautuu jotenkin siihen jo, miten ihmiset itse toimii ja millaisia valmiuksia heillä on. Mä en tiedä vastuuksena ihan sitten kysyt niistä, että minkälaisia lähteitä, niin että mun täytyy sanoa, että mä oon aika niin kuin vähän lukenut loppujen lopuksi sellaista nykyistä niin kuin poliittisia ja kalatan kirjallisuutta tai ympäristöpoliittista kirjallisuutta, että haluaisin lukea enemmän, mutta sitten on aina kaikkea muuta. Ja en ole ehtinyt ehkä, niin kuin, että varmaan niin kuin miten mä olen päätynyt
kirjoittaa siitä, mistä mä oon kirjoittanut, tai puhumaan sitten puhunut, mistä mä olisin lukenut. No varmaan niin kuin, no, Marxia ja sitten just niitä Italian operaista, ja sitten oon kulkenut vaikka tämän, niin kuin, tämän niin kuin Suomessa toimineen niin prägraatiliikkeen teoreen yllyn läpi, en ollut siinä liikkeessä aktiivinen, mutta niin lukenut sen läpi, ja sitten tavallaan niin kuin, sitten ehkä naislähtökohdista pyrkimystä miettiä jonkinlaisia ympäristöpoliittisia tulokulmia. Nyt sitten tietysti seuraavana luen, miten mulle niin kuin, sano mitään sellaista selkeää lähdettä tai... Mä olen tehnyt kokemusta tai että olet seurannut mielenkiinnolla. Tuohon mitään tyttöä. Mä kuulostan tai ulkomailla tai musiikkiä tai... No sellaisia on lukenut yksi, mikä tulee tämänkin mieleen mainita, niin on ollut viime aikoina kirjoitettu jonkun verran just niistä, mitkä taisi ehkä mainitakin, niistä Venetsian 60-70-lukujen kemikaalitehtaiden kamppailusta, että niistä on semmoinen tyyppi kuin Lorenzo Feltrin kirjoittanut ja tehnyt tutkimusta ainakin. Itse asiassa just tuli yksi hänen kirjoittamansa artikkelin Suomen kyllä käännös sinne kommentoivista infolehteen tässä lähiviikkoina. Että toi nyt on semmoinen, mitä tulee mieleen mainita. Varmasti olisi paljon muutakin, mutta minulla ei ehkä tästä tule heti mieleen. Miten tämmöinen asia esimerkiksi, mitä on ollut aiheita ajattelen lähinnä, että miten sulla esimerkiksi teidän toimintaa, kun sanotaan, että teillä on lama, joka tulee näistä Venäjän kauppaa käyden ja muista näistä määräyksistä, että se on, että meidän 90-luvun lama oli pelkästään harjoitusta. Ja varten, että se tulee olemaan pahempi. Ja toivottavasti haluttuu käytännössä melkein kokonaan sitten koko Euroopassa kenties. Ja se ilmasto ehkä kiittää siitä, mutta se miten se esimerkiksi tämmöinen ihmisten toimintaa vaikuttaa. Siis tämmöisiin energiahinta nousee hirveän paljon, niin kuin se on jo noussut ja nousee koko ajan. Ja, sitten pyritään takaamaan kuitenkin, että yrityksillä olisi energiaa, joilla ei ole, että kuljen läppäreiden kanssa missään kukaan, eikä älyn puhelimien. Ja sitten mihin on varaa, että niin kuin täällä sisällä, että ei ole leipää, ota ohi, että meillä on enemmän aseita kuin ruokaa. Ainakin tapauksessa, niin se on vaan se pitkä, mutta aika lähellä. Miten te olette valmistautuneet tässä teidän tilanteeseen? Mitä kaikkea? Siis maailma muuttuu kyllä ympäriä paljon näiden asioiden siihen muutokseen varautumista. Ei oteta noilla mitään. Ainakaan se on valtiollisuudessa ollut. Onko teillä? Aloitaks mä? Tosi iso kysymys. Ehkä en osaa heti vastata. Ehkä voisin sillä sanoa, että jos tulee niinku tämmöistä oikeasta lamaa, niin en osaa toisenlaista ajatusta tähän esittää niin varautumisen kannalta, paitsi sen, että sitten tavallaan usein kun on niin lamoja, niin sitten niin kuin, esitetään niin kaikenlaisia heikennyksiä. Ja sitten toimitaan usein näiden niin heikennysten vastustamista. Silleen vähän, että niin pyritään pitää kiinni siitä, mitä on, jotta niin kuin, että elintaso vaikka ei laskisi. Niin en sitten tiedä,
tämä on niin helppoa, mutta ehkä niin kuin yhden lähestymistapana niin voisin ehkä käydä sille, että miten pystyisi toimimaan sillä tavalla, että, niin kuin, että vaikka tuollaisessakin tilanteessa niin pystyisi lähteä niin itse määrittämään sitä keskustelua, että mitä halutaan ja niin mitä halutaan enemmän, eikä sille, että niin kuin pelkästään vastuutus, että on niin ylhäältä tulleita uudistuksia, mikä on toki sekin tärkeää, mutta että pystyisi niin pysymään aloitteellisena tilanteessa kuin tilanteessa. Ehkä se on, niin kuin, ehkä se on varautumisen kysymys myös, mutta tosi niin kuin, ei se tälleen niin sanomalla ratkea, mutta ehkä niin sellaisen ajattelutapana, että pyrkisi löytämään jokaisesta tilanteesta aina tavalla olla aloitteellinen, eikä vaan niin reagoida siihen muuttuvaan paineeseen. Ja sitten ylipäätään niin tulevaan varautumisesta, että niin kuin, no, mulla ei ole sitä mitään niin vahvaa kantaa, mutta ehkä mä itse olen ajatellut enemmän silleen, että totta kai niin jossain mielessä on mielekästä varautua tulevaan niin ennakoida, mutta ehkä enemmän niin silleen, että pyrkii niin ennakoimaan sitä, mitä tapahtuu, jotta se niin ei tapahtuisi. Että pyrkisi niin vähän niin katsoa eteenpäin, että millaisia niin muutoksia on tulossa, että jos vaikka niin kuin, on näkyvissä, että tuotantoa muokataan erilaiseksi tai vaikka niin kuin sosiaaliturvaa tullaan muokkaamaan, että näyttää hyvältä, että tullaan muokkaamaan. Ne on tavallaan, niin kuin, tai vaikka niin kuin tehdään isoja ympäristöpoliittisia muutoksia, niin tavallaan olisi, niin kuin, jos lähdetään niin kuin työvoiman näkökulmasta niin katsomaan sitä, niin kuin tilannetta, jos tavallaan valmiin siihen, että niin voisi tätä tilannetta niin kuin hyödyntää tai kääntää toiseen suuntaan kuin se, mihin se niin kuin, pääoman tai niin kuin, kapitalistisen valtion intressien puitteissa tulisi menemään. Eli jotenkin tälleen sanottuna, että niin kuin tarkastelisi, niin kuin, tämä on varmaan sun puoli sitä, että jos tämä siis tarkastelisi niin kuin kapitalismin niin kuin muutostarpeilta, niin kapitalismin niin kuin kehittymisen ennusteita siitä näkökannasta, että mitä nämä niin kuin kehittymisennusteet tarjoaa, että millaisia niin kuin tilaisuuksia ne tarjoaa työväenluokan kumoukselliset toiminnot tai niin kuin aloitteelliset toiminnot. Mutta mä en tiedä, onko sä muotoillut kysymyksiä niin kuin teillä, että mä en haluaisi muuta tähän kanssa vastata. Tämä olisi hyvin kyllä. Mä pitäisin näin toimii niin, että ja USA varmaan laskee siihen, että nämä pakottaa rahoja siirtymään, pääomia siirtymään myös USA:han Euroopasta. Ja sitten tämä on niin kuin, tämä on sitten kreikkalaisen miehen ajatus, että USA, että sodan jälkeen ja kylmätön aikana ja miesodan aikana jo Euroopassa pääomaan tehty niin paljon USA:han, että USA ei tiennyt mitään niillä olisi tehnyt. Ja sitten totesin, että Saksaa ja Japania ja sitten Hansotan jälkeen niin paljon ensisijaisesti näillä sijoitettiin että pääsi nousemaan kohtaan niin kuin muu. Niin, tämä vastaava tulee nyt näillä pakotteilla kyllä voimaan. Taisi olla tosiaan Ylellä viikon päivät sitten. Ekonomisti tuli laskineet, että jos Saksa lopettaisi kaasun tuonnin välittömästi, niin heille talous kasvu jäisi tänä vuonna 1,9 ja ensi vuonna tuli miinus 2,2, joka on kauheata tietysti, jos teknologia supistuu 2,2 ja sitten vasta 2024 päivässä taas kasvu. Ei nyt jos tulee miinus 2%, niin jollekin verran siinä, että kaupunki katoaa ja toimitetaan paikka toisella ennen. Niin olisi ehkä vähän kuin pohjimman paikkaa myös. Joo, ei ole pelkästään tätä. Täällä oli jo alkanut ennen kuin tuota takaa alkoi oikeastaan tai sitten alannut. Tämä ei ole sinänsä niin kuin merkittävä, että puhutaan lähinnä Suomelle, mutta tietysti sitä
energiahinta on kallistunut, että saadaan ryhmämaksuja, niin näyttää siltä, että tulee olemaan todellista se kallistuminen ja väestön neuvotteluvoima on heikompi ja tämän varmaan reaalipalkat tulee laskemaan, mutta toisaalta se saattaa kuitenkin edelleen voimistaa keskustelua, kun katsotaan trendiä, jos esimerkiksi ymmärtää, että valtion työlukkojen reaalitoivat on häntä myöhemmin, että voi sitten vahvistaa pidemmäksi valtion valtaa, kun katsotaan, että valtion tuotaan nostaa mitä velkaa on liikkeelle, mutta se on nähtävästi pitäisi liittää työväen liikkeen. Itse en ole ainakaan tietoinen, että saattaa olla, mutta tämä kuuluu. Oliko tämä aivan tarkoitus, että meillä ei jatkoa tai muuta? Kyllä ainakin tämä teema on sellainen, että kiinnostaa, että varmaan jatkan kirjoittamista johon jotenkin tähän aiheeseen liittyen pohdiskeluun ja toimimista. Sillä on varmaan tilanteella. Mä tiedän, että ympäristöpiireissä mä näen sellaista, että se puuttuu tämä koko ympäristöstä puhuntaa tai ideologiset koneet tai analyysit tai ennakointia toiveiden verkollistamisia. Tämä korona maailmaa, me ei siinä tule miettimään sitä, koska me uudelmaa sitä tai me uudelmaa tätä auttaa muita silleen, tai tietysti silleen, ei kaikkia,
jaetaan ylimääräisiä resursseja, joita on paljon enemmän. Eli esimerkiksi minulla, että minä puolestaan yritän selittää, että se olisi hyvä tapa luodistella hyvinvointia ihmisille, että puolestaan on vaan. Ei sitä, että olisi yhteydessä, mutta voisi tehdä uskoa siihen, että ihmisille olisi ollut jaettavalta. Eli minulla olisi muuta tehdä, että perusilmastoaktivistille. Se on silleen, että tämä on niin kuin sosiaalisuus, että ei tämä ole ilmastoaktivistaa. Tämä on semmoinen vaikutti ärsyttävä hyvin paljon, koska puhutaan niitä siten ihmisistä tällaisesta. Puhutaan ongelmaa, että naiset näyttävät ilmastonmuutoksella, niin että tämä on niin kuin pakkoja asemu. Eli niitä miettiä, kun rakentaa se ottamaan maailmanlaajuus. Ja kaikki asiat, jotka tuntuu itseään, vaan olisin todella kiinnostunut ja tuntuu tietää, että olisi iso. Joo, kiitos. Hyviä pointteja. Mitä tuosta tulee mieleen, ehkä vähän sivua, mutta kuitenkin. Että just sitä, että jos miettii vaikka niin työväenliikkeiden historiaa, niin sitten lopulta niin kuin se lakko, tai se, niin kuin se tommoinen, niin kuin taistelun hetki on ollut vasta niin kuin, yksi pieni osa koko sitä yhteiselämän niin kuin, en tiedä, kokonaisuutta, että on ollut kaikki työväen kulttuurikeinot, teatterit ja urheilusarjot tuollaiset, että se on ollut kokonainen semmoinen elämänmuoto. Ja sitten sen niin kuin puitteissa on ollut semmoinen niin kuin yhteinen jaettu tilanne ja kyky sitten myös toimii vaikka lakkojen puitteissa myös. Totta kai niin kuin, vaan silleen, mä en itse ole niin tiivistä ollut ympäristöliikkeessä, mutta varmaan niin ympäristöliikkeellä sellaista, mikä ei suoraan liittyy siihen itse toimintaan, mutta ehkä se olisi niin kuin, että jos ajatellaan, että se että siinä vanhan työväenliikkeen historiassa jotain sellaista, mitä niin kuin ottaa tähän ympäristöliikkeen nykyisyyteen, niin voisiko yksi just olla semmoinen, että se jotenkin sellaisen niin kuin ihmisiä yhteen tuovan niin kuin, ja iloisen toiminnan muodot, niin just vaikka mitä ihmiset halutaan tehdä, niin kuin järjestää arkeensa vapaa-aikaan, niin sanotun vapaa-aikansa ja niin päin pois. Että sitten tavallaan et sit se, niin kuin se toiminta ei ole vaan sellaista, että mennään jonnekin, joka on niin kuin tavallaan erillistä siitä muusta elämästä, vaan että se on niin kuin osa sitä koko niin kuin sosiaalisen sosiaalisten suhteiden piiriä. Että niin kuin, että eilen käytiin, tai eilen niin kuin esitettiin joku teatteriossa näytelmässä sen tilanne, että tässä herran päällä mennään lakkovahdiksi johonkin tehtävän portille tyylisesti. Niin, että se on niin kuin, niin semmoinen, niitä niin kuin yksittäisen niin kuin taisteluhetkiä laajempi semmoinen elämän piiri. Ja sitten vielä, jos niistä lakoista mentiin nopeasti, niin että just miten niin kuin ilmastolakoista voisi saada sille isomman, niin ehkä mä nyt toista itseäni, mutta ehkä just silleen, että ei välttämättä niin, että niin vaatii ihmisiä lakkoon, tai musta tuntuu, että se niin kuin, ehkä sekin voi jossain vaiheessa toimia, mutta musta tuntuu, että niin uhkakuvilla on peloteltu niin kauan, että aina niin kuin, tuodaan esiin uudenlaisia uhkakuvilla, ja musta, niin ajattaisi, musta tuntuu, että se niin kuin, ei, se on totta kai hyvä niin kuin, tutkia sitä, ja olla niin kärry siitä, mitä niin kuin, se niin kuin, tarkoittaa, ekologisesti vaikka ilmastonmuutos tai ympäristönmuutos tai vaikka muut muutokset. Ekologiset muutokset on tavallaan se, että ihmisille niin kuin, tuodaan sitä, että kuinka, tai niin kuin sellaisia kauhukuvia. Minusta tuntuu, että niitä on ollut niin pitkään, että se silti niin kuin, ei ole tuonut sitä muuta. Että se olisi ollut jotain muuta myös, joka, tai siis totta kai nykyään on paljon muuta, mutta tavallaan niin pelkästään se ei riitä, että ihmiset tulisi niin kuin, tietoiseksi siitä, että heidän täytyy toimia, jotta niin kuin saataisiin joku muutos, vaan se ehkä siinä pitäisi olla jotakin sellaista. Mä nyt puhun ilosta tai sellaista, mikä niin kuin vetoo ihmisiä, että ne haluaa tulla sinne mukaan sen toimintaan ja niin kuin olla siinä mukana sinne tehdä. Tätä en tiedä mitä mieltä oli, mutta kun mä olin ihan henkilöä ilahtunut, kun mä
monia menee kaikki tietysti kulttuuritalolle kuuntelemaan meitä, mutta se on apuaattana. Ja sitten mä kuulin tämmöisestä, minun mieltä on selinne, että siellä on apuaattana vastareiden ja demareiden yhteydessä kanssiaisessa on kanssittava työväentalolla. Ja mä vaan, että okei, nyt on ihan positiivisesti aktiivisia, että tekevät jotain ja edes liikkuvansa. Nyt ne kuulemma on romahtamassa, kun ihmiset ei haluta enää tulla tämän katkemon psykologian aikaan. Ei haluta tulla, että sitä ei mitään järjestetä, että mitään. Että sitä tavallaan niin kuin ikään kuin työväliikkeen vastaan, että voisiko kokonaan vai pitäisikö sitä olla pahoillaan, että vähänkin aktiivisesti kohtuu. Tai vähänkin yhteistyö. Tapa, tämmöinen vapaa, miten olisin. Asia on toki kaiken, kun tuli kommenttia ja saatiin minusta on tavallaan tullut suurista hyvästä ehkä kokoomuksista, tosi hyvästä, että se olisi jo ollut. Ja kaikki on ollut kunnolla, kun on ollut hyvä. Sitten on taas miettiä, että olisi just, on paljon mahdollisuuksia kohdille, ja kaikki tämmöisiä alustoja ja historia, mitä viettää sitä tavoitteita. Meillä ollaan käytettävä sen, että jokainen se, mitä haluaisin, on vielä potentiaalista, että ei ole paljon muuta. Siis mä olen samaa mieltä siitäkin vuosista, että on, mä itse en mitään niitä tietoja tätä, että nuoret menee ja sanoo, että mä en halus olla täällä, mutta Sanna Marjo tekee sen työtä. Mutta kyllä Sanna Marjo tekee sen työtä, ja siis niitä mitäkin nuorena, niitä ähdyttää, mä olen muassa kyllys. Vai se voi olla, että mä henkilöksi itse, mä teen tai käsittää, mutta mä yleensä rakastan sitä, vaan se voi olla kaikki kiireitä, ja mun pitää katsoa jostain, että mä en tiedä, että mitään muuta. Ei koskaan korostaa sitä, että vaikka se on joku asia kiinnostaa. Sitten jos ihmisille tärkeitä vai väsymaltaa tai jotain kivoa, niin sitten kun sinne olisi varmaan nyt sitä, että kulkeita pois siitä, niin sitten jos sinne saisi herätetty ihmisten mielenkiinnolla, että tämä on elämän ja vaikuttaisi oikeasti kiinnostavita. Kun minä taitavattiin, niin sitten varmaan voisi jäädä ihmisiin mukaan. Ja minulla on ollut mahtavia keskustelua, että minulla on ollut insinööriä tai matematiikan opiskelijan kanssa, jotka ei ihan ollut selvästi sitä, että esimerkiksi vaatikilma, kun koetaan ja tällaiset, niin ne vaan pystyy tuottamaan tosi paljon vaatteita ja periaatteessa ollistamaan tai palkkatietistä tai suomalaisia naisia alipalkattuna. Ja sitten ne kaikki vaatteet eivät koskaan näitä. Mä en sanonut mitään.
Pitäisi olla Pettomalta kotona, että viimeinen kysymys. Mä en kysynyt, kun tää on hommassa, mitä saa sitä ajatusta, niin kuin tavallaan siitä ilon kautta tekemisestä. Se on ollut, missä me ollaan aika paljon enemmänkaan puhuttiin. Mutta ja ehkä taas mitä sä sanoit, esimerkiksi siitä, että jotain se tuli sen vähän matkuita, että mun tulee siitä mieleen tavallaan sellaisia, että ehkä ihan niin yksiselitteistä, kun jos miettisi vaikka, että jos kulutus voi vähemmistöön tai jos on muusta tai ruskeen, niin silloin tavallaan aina se aktivisti ei välttämättä ole sulle paljon tahtaa, vaan vähän niin kuin pakotetusti tekemässä sitä. Niin tavallaan jotenkin suhde siinä, että miten se voi silti olla tavallaan sellaista jotenkin ilon kautta tekemistä, jossa tavallaan ihan eri tavalla niin kuin tulee systemaattisesti sotettuna kuin vaikka valkoisena ihmisenä. Ja sitten mä ajattelin niin ilon kautta tekemisestä se, että miten, tässä mä tykkään sitä ajatuksesta tosi paljon ja jotenkin tuntuu tärkeää, mutta että miten se eroaa. Tai jotenkin se, että jos siitä niinku puhuu, niin miten siitä tavallaan tehdään ero, ettei siitä tule sellaista tavallaan jotenkin sellaista no, uusliberaalia, sellaista retoriikkaa. Että siis vaan niinku iloisesti eteenpäin, että kunhan vähän niinku työnnät itseäsi vielä enemmän, mikä ei just ole mahdollista. Ja sitten, joo, ehkä tollaisia kelloja, ja ehkä sitten vielä se jotenkin se aktivismin tai jonkun muutosvoiman tavallaan kanavoimisen hankaluus jotenkin niin kuin kapitalismissa sen takia, että kun tavallaan siitä on vaikeampi tehdä, kun siitä ei saa rahaa ja kapitalismissa on pakko saada rahaa, niin sitten jotenkin se, että miten jotenkin sen tien luopiminen sitten tavallaan sitä tekemistä kohti tällaisessa tilanteessa, milloin ei vielä vaikka ole mitään perustuloa ja sitten kuitenkin, että se niin kuin hankaloittaa sitten vaikka niin vielä enemmän. Tai niin, sille tulee helpommaksi se tekeminen, jos on jollain tavalla etuoikeutusasemassa. Joo. Tällaisia ajatuksia, jotka eivät ole tehty, mutta tuli niitä. Mun mielestä on hyviä pointteja. Ja niin ehkä mä voin vielä lisätä tai kommentoida. Että mäkin ajattelin just silleen, että no, vaikka puhuu niin työväenluokasta ja työvoimasta, niin se on totta kai, että se ei ole mikään semmoinen yhtenäinen ja niin kuin, eheä semmoinen subjekti tai toimija, vaan niin sitten erojen niin jakamo, jotka sitten kääntyy hierarkioiksi ihmisten välillä. Ja sitten tavallaan, mitä mä ajattelen, niin sitä toiminnan täytyisi niin lähteä sillä, että ihmiset on niin kuin erilaisia ja ihmisillä on erilaisia toiminnan mahdollisuuksia ja niin kuin resursseja. Että se olisi tavallaan just niin kuin paljon mikä lähtökohta on se, että niin kuin lähdetään siitä niin kuin ihmisten niin arkisesta olemisesta, missä ne on, eikä niinkään tavallaan siitä, että on joku semmoinen niin kuin selkeästi artikuloitu poliittinen tavoite, jota niin kuin pyritään sitten niin kuin, johon pyritään saamaan ihmiset niin kuin mukaan. Ja tavallaan just, että se toiminta on just sellaista, että se niin kuin, enemmän just niin kuin luo tilaa toimia, antaa niin kuin resursseja ja toimia elämässä niin kuin laajemminkin kuvan niin, että vaikuttaa ihan yksittäisen tavoitteeseen, mikä tietysti on mitenkään helppoa, vaan se on niin kuin vaikeaa, mutta mielestäni niin tärkeää käytännön järjestäytymisen kyllä. Onkohan vielä valmiiksi? Saaks näissä mainostaa tapahtumia? Joo. Mä mainostan sitten tämä ilmastolakkoryhmän uusia iltaa, joka on keskiviikko 4.5. Pasilan vanhalla vetrytellä kello 18. Kaikki tervetuloa. Lisää tietoa tuosta uusia illasta löytyy tuo ilmastolakko kollektiivin ainakin Facebook-sivuilta, varmaan muistakin someista. Ja tuon kollektiivin osoite on ilmastolakko.info.
siellä itse asiassa en tiedä, onko sitä vuosia iltaa vielä mainittu, mutta siitä löytyy enemmän siellä. Nyt on mainostettu.